No niin, tervetuloa takaisin lounaalta. Toivottavasti etäkin sai hyvät lounaat syötyä. Meillä oli ainakin täällä oikein maittavaa tuossa alakerran ravintolassa. Joo, eli nyt sitten kun Katja pohjusti aamun tätä dialogisuutta, niin mä ajattelin nyt kertoa vähän sit enemmän tästä itse välineestä. Eli luo luottamus suojelee lasta verkkovalmennuksesta mä voisin ihan muutaman semmoisen niin kuin pienen anekdootin ensin kertoa, että mistä tämä on lähtenyt liikkeelle ja miksi me ollaan tässä, missä me nyt ollaan tämän asian kanssa. Eli tätähän on itse asiassa valmisteltu aika pitkään, että toki tietysti sisältö on muotoutunut, niin kuin aamulla kuulitte, niin voisi sanoa, että koko sen ison työn kautta, mitä nyt on vuosikymmenetkin jo tehty dialogisuuden edistämiseksi, mutta ihan alun perin tästä piti tulla tämmöinen verkkokoulutus, jota aika ehkä yksilötasoisestikin suoritetaan. Eli tämmöinen aika perinteinen verkkokoulutus. Ja sitä luotiin viime hallituskaudella, kun oli tämmöinen lasketut kehittämisen ja tutkimuksen hanke. Ja silloin muistatte tämän Erika-keissin, kun tämä Erika kuoli pahoinpitelyn seurauksena, ja siitähän lähti isot prosessit, lähti kehittämishankkeita ja selvityksiä, niin kuin yleensä tämän tyyppisistä sitten tietysti kauheista tapahtumista lähtee liikkeelle, ja sen pohjalta sitten sovittiin, että koko Suomen, voisi sanoa, niin kuin henkilöstö, joka toimii lasten ja perheiden kanssa, oikeastaan kaikki lastensuojelun ilmoitusvelvolliset, niin pitäisi kouluttaa yhteistyöhön ja tiedonvaihtoon. Ja no, sehän tuntuu aika mahdottomalta tehtävältä, että vaikka olisi millainen valtioavustus ja hanke käynnissä, niin sehän on ihan massiivinen tehtävä. Ja silloin lähdettiin miettimään, että ainoa vaihtoehto on tehdä tämmöinen niin kuin verkossa oleva koulutus, jota lähdetään sitten viemään, ja sen pohjalta sitä rakennettiin, sitten sitä pilotoitiin ja saatiin ihan hyviä tuloksia. Et se tällä nimellä lähti liikkeelle jo silloin luonnottomasta suojelee lasta. Mutta sitten kun tuli tämä LAPE-hanke, tämä LAPE-ohjelma, niin sitten haluttiin, että tätä laajennetaan. Et sitä yksi koskaan sellaisenaan sitten julkistettu, miksikä se silloin kehitettiin. Ja sitten silloin tämä tehtävä sit siirtyi minulle ja Katjalle ja pääsääntöisesti ja meidän tiimille. Siellä on ollut Jukka Pyhäjoki ja on ollut muitakin paljon meidän talosta, jotka tätä on ollut laatimassa. Ja ollaan sitten, lähdettiin heti alustasti siitä liikkeelle, että tehdään mahdollisimman niin kuin laajasti kentän toimijoiden kanssa ja otetaan kaikki se tieto, mikä on olemassa tähän sisältöön. Jotenkin meille tuli sitten hyvin varhaisessa vaiheessa niin kuin sit semmoinen tunne, että tämä ei voi olla semmoinen yksin suoritettava verkkokoulutus. Et sillä ei edistetä toimintakulttuurin muutosta, vaan sen oikeasti pitää jotenkin toimia dialogisena. Ja mun mielestä aika hyvin pari viikkoa sitten oltiin Rovaniemellä keskustelemassa tämmöistä esimiesvalmennuksen tyyppistä, mitä tässäkin nyt. Niin siellä joku sanoi näin, että oikeastaanhan se on niin, että tämä verkkovalmennus itsessään on jo toimintakulttuurin muutos. Eli kun se väline otetaan niin kuin käyttöön, niin jo se, miten sitä käytetään ja otetaan käyttöön, niin se on jo sitä toimintakulttuurin muutosta. Eli se on jo sitä yhdessä tekemistä, koska me on saatu tosi paljon palautetta tästä, että ihmiset on lähtenyt niin kuin yksin suorittamaan tätä tekemään. Ja sitten on tosi nopeasti tullut siihen, että ei tätä voi tehdä yksin, että mä tarvin niin kuin muita tähän. Kun täällä on paljon dialogisia kysymyksiä ja tämän tyyppisiä. Ja sitten myös kun sitä on lähdetty tekemään esimerkiksi vaikka jonkun tietyn toimialan sisällä, vaikka neuvolapalveluissa tai varhaiskasvatuksessa, niin sitten ne on aika nopeasti huomanneet, että no tämäkään ei oikein toimi. Tässä pitäisi oikeastaan olla monialainen porukka, joka kävisi jo sitä keskustelua. Eli sillä tavalla me sitten ajateltiin, että tämä on nyt niin kuin yksi väylä ja väline siihen dialogisen toimintakulttuurin kehittämiseen. Ja halutaan aina korostaa, että tämä on oikeasti väline, että tämä ei ole itse tarkoitus, että kun meidät kysytään, että no millaisia teidän käyttäjäluvut on tai tämän tyyppisiä asioita, niin se ei oikeastaan hirveästi meitä sinällään kiinnosta, koska
jos ei se saa aikaiseksi mitään muutosta siellä toiminnassa ja jos ei sitä käytetä niin, että siitä ikään kuin hyödytään yhteisöllisesti jotenkin, niin silloin tuntuu, että se ei välttämättä, se ei auta mitään, että vaikka siellä olisi kuinka korkeat luvut, käyttäjäluvut. Kysyin aluksi, että kuinka moni teistä on katsonut tätä välinettä etukäteen ja muutama käsi nousi ylös ja en tiedä, miten mahtaa olla tuolla etäyhteyksien päässä, mutta tämä on siitä hyvä väline, että kun tämä on avoimesti kaikkien saatavilla verkossa, tässähän ei siis ole minkäänlaisia kirjautumisia eikä mitään tämän tyyppisiä. Tämä on hyvin matalan kynnyksen väline, niin te voitte nyt vaikka kotimatkalla ruveta sitä googlailemaan ja käymään katsomaan, mitä mahdollisuuksia se antaa. Ja toivottavasti sitten lopputuloksena päädytte sellaiseen ajatukseen, että joihinkin kysymyksiin tätä mahdollisesti voisi hyödyntää joidenkin kysymysten ratkaisemiseen. Mä ajattelin niin, että mä voisin nyt ensin esitellä, mitä tämä pitää sisällään, ja sen jälkeen voitaisiin käydä jälleen kerran pientä porina, että mitä ajatuksia tämä herättää, ja sitten voitaisiin mennä ihan syvemmin yhteen näistä osioista sisälle ja testata, mitä sen käyttäminen tarkoittaa. Ja toivottavasti tämä sitten voisi herättää tosiaan ajatuksia, että miten te voisitte esimiehinä hyödyntää niin kuin omassa työssä ja viedä siellä eteenpäin. Ja meillä on sitten jonkun verran jotakin kokemuksia myös, ja tästä me voidaan Katjan kanssa sitten myös sitten vähän myöhemmin vielä kertoa, että millä tavoin tätä eri puolilla lähdetty viemään, mitä ne kokemukset on olleet. Et meillähän tällä hetkellä tätä käyttöönottoa pilotoidaan niin kuin 3 maakunnassa. Ja sitten meillä on lisäksi ollut tämmöisiä vapaaehtoisia pilotteja, jotka on oma-aloitteisesti ottaneet tämän käyttöön. Ja sieltä ollaan saatu kanssa aika hyvin sit kokemuksia, että mitkä on ne tavat, joilla he on sitä vieneet eteenpäin. Mä toivon, että ihmiset ei nukahda, koska tämä on semmoinen tyypillinen vaihe päivästä, että kaikki on niin kuin ihan sille. Itselläkin on semmoinen, että jos mä en olisi tässä nyt puhumassa, niin luultavasti mä torkkuisin, mutta silloin kun puhuu, niin ei ehkä voi. Eli toivottavasti ei nyt tule ihan pahaan saumaan tämä. Mutta tämä tosiaankin, tämä kokonaisuus siis muodostuu tämmöisistä oppimispaketeista. Eli näitä on 6, näitä paketteja. Ja sitten sen lisäksi täällä on tämä luo luottamusta opas, joka on myös täällä ruotsin kielellä. Ja ihan voin markkinoida myöskin sitä, että nyt perjantaina, kun meillä on ruotsinkielinen... Ups, se on varmaan tästä. Perjantaina, kun meillä on ruotsinkielinen koulutus, tämmöinen vastaava päivä kuin nyt tämä päivä, niin tämän pitäisi tämän ruotsinkielisen verkkokoulutuksen olla auki. Eli tämä tulee, tämä käännetään siis kokonaan myös ruotsin kielelle, että sitten ei tarvitse niin kuin taklailla sitä, jos ei suomen kieltä riittävästi hallitse. Ja tosiaan opas muodostuu, tämä on tämmöinen PDF, opas täällä muodostuu ja tämä on helppo, vaikka jos haluaa esimerkiksi tulostaa, toki me ei tietenkään kauheasti kannusteta tänä päivänä tulostelemaan, että se voi lukea täältä verkosta myöskin mun mielestä aika hyvin. Eli tämä on 2-osainen, ihan tämmöinen aika perinteisen näköinen opas, missä on ensimmäinen osio on juuri nyt se, minkä Maikki mainitsi tuossa alussa, eli joka oikeastaan kiteytetysti käy läpi sen, mitä tässä verkkovalmennuksessakin on nämä sisällöt. Et sillä tavalla tämä on niin semmoinen hyvä aloituspaketti, että jos käytään, niin se on semmoinen joku 40 sivua ja joku just totesi, että helposti luettavaa tekstiä, mikä on minusta niin kuin tietysti aina hyvä palaute. Kun yritettiin välttää kapulakieltä, niin jos se on helposti luettavaa, niin jes, me ollaan onnistuttu ainakin jossakin. Ja toinen osio on tämmöinen lait ja muut säädökset, joka on aika raskas paketti, noin 100 sivua, mutta tämä on ainutlaatuinen. Me ollaan saatu tästä tosi paljon palautetta, hyvää palautetta. Tässä on siis koostettuna eri logikoilla ikään kuin hakuteoksena ne lait, jotka ohjaa meidän yhteistyötä ja tiedonvaihtoa Suomessa.
Että jos sä oot vaikka opiskeluhuollon toimija, niin sieltä löytyy, ja se voi käydä katsomassa, että miten esimerkiksi ero on vaikka terveydenhuoltolainsäädännön ja opiskeluhuoltolainsäädännön niin kuin vaikka tiedonvaihdon niin kuin elementit. Et koska me tiedetään, että tämä lainsäädäntöhän on yksi semmoinen aika problemaattinen kohta myöskin. Mutta tämä ei ole, tätä me ei suositellakaan, että lukekaa se kokonaan. Tämä on enemmänkin hakuteos. Et voi olla aika rankkaa luettavaa, jos lähdette kahlaamaan kokonaan läpi. Mutta se on siellä ja sitä pidetään ajan tasalla. Eli senkin takia tämä on pelkästään verkossa tämä julkaisu, että tämä ei ole koskaan painettu eikä tulla painamaan, koska tämä on helpompi tietysti pitää ajan tasaisena silloin. Nyt mä voisin mennä noihin itse sisältöihin. Ensimmäinen osio on tämmöinen kuin tutustus sisältöön, jossa me pyritään vähän ohjaamaan sitten myöskin siihen, että miten tätä kannattaisi hyödyntää, tätä kokonaisuutta. Ja ehkä avataan myös vähän tätä paradigmaa, mistä Katjakin jo tuossa aamupäivän puhui. Sitten tämä logiikka etenee niin, että siis periaatteessahan nämä osiot jokaisen voi ottaa vaikka yhden täältä, käydä sen läpi, hyödyntää sitä. Mutta ainakin kun tutustuu tähän, niin kannattaisi ehkä lähteä liikkeelle siitä, että kävisi nämä järjestyksessä, koska tässä on kuitenkin sellainen logiikka, että luottamushan on kaiken pohja. Jos ei ole luottamusta, on vaikea ottaa puheeksi. Et sitten kun tullaan, että tulee kysymyksiä, jotka pitää ottaa puheeksi, niin sitten edetään tänne. Sitten kun ei omat toimintamahdollisuudet välttämättä enää riitäkään, sitten suunnataan yhteistyöhön. Laintuntemus on sitten tavallaan oma osionsa. Ja sitten tämä johda kokonaisuutta, niin tämä on nyt tietysti erityisesti teille, jotka esimiestyötä teette. Eli tässä myöskin sitten niin kuin tullaan siihen, että miten tätä verkkovalmennusta kannattaa hyödyntää. Mutta toisaalta siellä on myös sitten tämän yhteistyön johtamisen kysymyksiä aika paljon. Tämä osio on sellainen, että tämä edelleenkin täydentyy. Tätähän Lapessakin oikeastaan tällä hetkellä vasta kunnolla käydään läpi, että tänne varmasti tulee lisämateriaalia vielä. Ja myös nämä muutosiot täydentyy, että sillä tavalla se vuorovaikutteinen kehittäminen, eli kun me ollaan kehitetty kentän toimijoiden kanssa yhteistyössä tätä tai yhdessä ollaan tätä kehitetty, niin se jatkuu. Eli meille voi laittaa palautetta, että jos täällä esimerkiksi on jotakin sellaisia kysymyksiä, joihin te itse koette, että miksei tästä ole täällä mitään, että miksei voisi niin kuin tätä asiaa ehkä enemmän jotenkin viedä tai vähän toisella tavalla, niin meille voi laittaa palautetta Katjalle ja mulle. Me mielellään otetaan sitä vastaan ja pyritään kehittämään. Ops! No niin, se ei pysynytkään. Onko tämä ok tässä? Ei kilise, jos se pysyy. Joo. Kilisee. Okei. Okay. Kilisee. Mun mielestä se ei kilise. Tänne ei kilise mitään. Tähänkö? Näin. Onko nyt hyvä? Okei, okay, hyvä. Niin se osui tähän koruun varmaankin, joo. Tulisiko teille tässä vaiheessa jotakin kysymyksiä tai jotain mieleen? Siis tuo ääni kuuluu. Okei, no lähdetään sitten katsomaan, mitä täällä on. Tämä logiikkahan on siis sellainen, että täällä on jokaisessa paketissa tai kokonaisuudessa on tämmöisiä erilaisia oppimispaketteja. Ja nämä etenee sitten sillä tavoin, että täällä on erilaisia dioja, erinäinen määrä. Mä näytän nyt ihan pikaisesti, miten osa on videoita. Videoiden jälkeen useimmiten kysymyksiä, pohdintakysymyksiä. Sitten saattaa olla jotakin semmoisia vähän niin kuin huoneentaulutyyppisiä koosteita, jossa siihen asiaan liittyvät teemat jotenkin koostetaan yhteen. Ja näitä on 2-5 yleensä näissä osioissa. Täällä sivussa näette
tämmöiset minuuttimäärät, jotka on todella niin kuin suuntaa antavia. Näissä on niin kuin arvioitu oikeastaan sen tietyn paketin kestoa, mutta ei niin, että tämä on juuri 5 minuuttia tai tämä on 10 minuuttia, vaan että jos tämä on 5 minuuttia, tämä on 10 tai tämä on 15, niin 15 todennäköisesti tarkoittaa, että sen työstämiseen menee enemmän aikaa kuin se 5 minuutin. Että se logiikka on niin kuin aika puhtaasti tämän tyyppinen. Mutta toki tämän voi jopa tehdä niin, että katsoo niitä ohjearvoja. Että meillä esimerkiksi Nokialla he tekivät sen näin. He tekivät sen, koko tämän verkkokoulutuksen kävivät läpi niin, että he katsovat näitä ohjeita. Niin kuin minuuttimääriä ja kävi sen pohjalta, josta me oltiin Katjan kanssa aluksi niin kuin ihan kauhistuneita, kun me kuultiin. Mä ajattelin, että apua, eihän tämä näin voi mennä. Mutta kun he kuvasi sitä, niin se oli ollut yllättävän toimiva tapa. Että tässä on niin kuin useita erilaisia vaihtoehtoja. Maikki. Niin voi olla, että mä ehkä menen nyt vähän jo asioita edelleen tässä, mutta mitä on se? Nyt kuuluu. Joo. Niin, että voi olla, että menen vähän asioiden edelle, mutta nyt kysyisin semmoisen, että onko teillä niin kuin näkemystä siitä, että onko tätä kannattavampaa tehdä niin, että ikään kuin vaikka käyttää työyhteisön kokonaisen päivän siihen, että käy näitä eri osioita läpi, tai esimerkiksi se, että ottaa vaikka vuoden projektin, että käy yksi osio kerrallaan esimerkiksi kuukauden välein jossain työyhteisön kokouksessa käyttää tunnin kerrallaan, tai minkä tyyppinen rakenne olisi niin kuin järkevä? No mä luulen, että me tullaan näihin nyt tänään vielä, koska meillä oli ajatuksena, että me myös käytetään aikaa vähän siihen, että te voisitte lähteä myöskin suunnittelemaan, että miten tätä kannattaisi hyödyntää. Ja me tullaan näissä esimerkkeissä kyllä myöskin tähän, mutta voisi tässä vaiheessa jo sanoa, että oikeastaan niin kuin, että kaikki käy. Että tässä on hyvin monenlaisia vaihtoehtoja tähän toteuttamiseen, että mikä vaan niin kuin sopii jotenkin siihen tietty organisaatiokulttuuri tai teidän yhteistyötoimintaan niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Joo, mä voisin tähän sen verran todeta, että kaikki käy on niin kuin juurikin toimiva vastaus, mutta me ollaan nyt ihan viime aikoina saatu sellaista kommenttia kentältä, että se auttaisi, jos me oltaisiin vähän normatiivisempia tämän kanssa. Että ei oltaisi niin dialogisia ja vapaita, että esimiehet paneutuu ja päättää itse miten, vaan kentältä on tullut toive, että olisi hienoa, jos me ohjeistettaisiin, että esimies, ota tämä kokonaisuus haltuun ja työstä kronologisesti tämä kerran läpi työyhteisön kanssa. Ja siinä kohtaa niin kuin esimies tietenkin voi valita, että millä tavalla, mikä se aikaperspektiivi on. Mutta tämä yllätti ehkä meidät tämä toive, mikä tuli kentältä, että annettaisiin sellainen, että älkää käykö niin kuin sillai, että otetaanpas nyt tuo luottamus ja ehkä sitten jotain muuta siihen, vaan että kentän kokemukselle tehkää kronologisesti siinä järjestyksessä, koska se punainen lanka, se on rakennettu niin. Niin kyllähän se tietenkin ihan ymmärrettävää on, mutta me ajateltiin niin idealistisesti, että ehkä niin kuin esimies kun paneutuu tähän ja keskustelee oman työyhteisönsä kanssa, niin se, kun se hyöty ja tarve on, niin kuin Päivi kertoi tuossa, että ei itse väline, vaan se, että mihin on pyrkimys. Että halutaanko me, että jos me halutaan edistää ja kehittää kohtaamista ja yhteistyötä, niin meillä on tässä yksi väline. Ja silloin me sitoudutaan niihin yhteistyö- ja kohtaamiseen edistämiseen, ei tähän välineeseen. Ja nyt tämä on semmoista ehkä vähän, mitä me niin kuin haetaan vielä tässä. Me ei ole kokeiltu vielä sitä normatiivista, mutta ehkä me katsotaan sitten. Että mutta esimerkiksi Nokiallahan he olivat sen juuri niin tehneet, että ne olivat mennyt sen koko punaisen langan läpi ja siinä on tietty logiikka silloin. Ja he totesivat myös seurakuntayhtymä kanssa Tampereen, että he totesivat myös siinä tilanteessa, että he tekisivät sen uudelleenkin niin, että ihan siinä järjestyksessä. Ja sitten sanoit, että kun tämä ei ole mikään sellainen, että me nyt kerran tämä tehdään, vaan tähän palataan erilaisilla kokoonpanoilla. Että sitä oikeasti hyödynnetään niin, että okei, nyt meillä on hyvä väline tuolla. Me tunnetaan kaikki jo se väline ja me voidaan palata sen ääreen ja hyödyntää sitä meidän yhteistyön edistämisessä.
Et ehkä siinä mielessä, kun on uudesta välineestä kysymys, niin kun sen tekee kronologisesti, niin silloin pääsee jyvälle, että mikä se on se saldo, hyöty siitä, ja sitten voi hyödyntää sitä vapaammin sen jälkeen. Joo, eli tosiaan tämä ensimmäinen tutustusisältöön osio on enemmän ehkä juuri sitä, että mikä se paradigma siellä taustalla on, että se on tämä lapsen lähellä ja asiakaslähtöisesti ja niin edelleen. Ja täällä on tosi kivoja lasten ja nuorten videoita, että näitä voi... Me voidaan vaikka loppuun näyttää sitten täältä yksi semmoinen lasten video, joka jättää meille hyvän mielen, kun me lähdetään täältä kotiin. Täällä on, täällä on aika kivaa materiaalia. Okei, mutta sitten luo luottamusta, etenee sillä tavoin, että myöskin tässä on ajatuksena se, että ikään kuin lähdetään liikkeelle jostakin ja rakennetaan sen päälle, että se sama logiikka tässä pätee. Ja näissä kaikissa, lähes kaikissa paketeissa tai osioissa on ideana se, että siellä on tämmöinen yksi alkuvideo, joka on jollakin tavalla tämmöinen, no tämä ei ole näytelty, tai tämä ei ole semmoinen niin kuin juonivideo niin kuin näissä monissa muissaan, että tämä on haastatteluvideo. Mutta ajatuksena on se, että se on ikään kuin tämmöinen vähän sisäänheitto siihen aiheeseen, että joku semmoinen, joka inspiroi jollakin tavalla siihen aiheeseen. Me voidaan kohta katsoa näitä sitten tarkemmin. Ja sitten siitä lähdetään, että ensin kun on saatu se ajatus, että mistä tässä on kyse, kun puhutaan luottamuksesta, niin sitten lähdetään katsomaan sitä, että mitä ne eri sisältöpaketit on luottamus- ja yhteistyön perusta. Siitä lähdetään liikkeelle. Video tulee tähän, pohdintakysymyksiä ja jotakin just tämän tyyppistä yhteenvetoa. Luottamus on perustarve, rakennetaan vuorovaikutuksessa. Mutta että pääsääntöisesti voisi sanoa, että täällä verkkokoulutuksessa tai verkkovalmennuksessa tämä ei ole niinku semmoinen sisällöllinen opas. Eli tämä ei opeta uusia sisältöjä, vaan tämä enemmänkin tuottaa semmoista harjaannusta ja sitä semmoista dialogin kautta oppimista. Ja tämä ei ole millään tavalla semmoinen substanssilähtöinen, että tämähän on tarkoitettu kaikille, jotka työskentelee lasten ja perheiden kanssa. Sitten täällä tunnelaitos, jos on tällä hetkellä, anteeksi, täällä on alkutesti ja lopputesti. Eli nämä oikeastaan juontaa siitä ensimmäisestä verkkokoulutusversiosta, koska silloin meillä piti olla, mistä se tulee? Onko se tämä nyt tämä? Mä en voi tätä. Tämä on kauhean isolla tämä monitori täällä, mutta jos mä laitan sen nyt pois. Eli nyt mut katkesi ajatus. Niin, nämä testit. Tämä lähti liikkeelle, että tämä oli alun perin tämmöinen kirjautuminen, että pystyttiin myöskin seuraamaan, kuinka moni tämän oli suorittanut tämän. Ja tämä lähti siitä, että Helsingin kaupunki otti tämän tulostavoitteeksi tämän ja saivat sitten tulospalkkiota sen mukaisesti, miten paljon ihmiset oli täällä käynyt ja tätä tehneet. Ja nyt meillä on tullut sitten kuitenkin pyyntö, että meillä edelleenkin olisi tässä jonkinlainen tämmöinen todistusmahdollisuus, joka on tullut sitten taas ihan esimieheltä, että miten, et voisi vähän katsoa, että käyttääkö henkilökunta tätä ja millä tavoin. Ja me vaikka pitkään pähkäiltiin Katjan kanssa sitä, että sotiiko tämä nyt jotenkin sitä paradigmaa vastaan, että me ajatellaan, että tämä on oikeasti vaan niin kuin sellainen yksi väline, eikä mikään itseisarvo sinällään. Mutta me ollaan nyt kuitenkin päädyt siihen, että tänne tulee, ei alku- ja lopputesti, vaan tänne tulee semmoinen niin kuin lopputesti, jossa käydään sitten uudelleen läpi näitä asioita erilaisten kysymysten kautta. Mä voin näyttää, minkä näköinen tämä testi on nyt. Että näitä kysymyksiä varmasti niin kuin muitakin. Eli testaa osaamistasi.
Ja sitten jos saa sen 9/10 oikein, niin voi itselleen käydä tulostamassa tästä myös todistuksen, jonka kanssa voi mennä esimiehelle ja sanoa, että hei, nyt mä oon tehnyt tämmöisen. Että sekin vaihtoehto tähän nyt tulee. Ja ne on siis tämän tyyppisiä nämä kysymykset. Nämä lakikysymykset tietysti, tämä lakiosion kysymykset on nyt täällä jo olemassa, mutta sitten tietysti meillä on aikamoinen pähkäily, että minkälaisia kysymyksiä me tehdään tähän, että niistä ei tule sellaisia, että tähän asiaan on yksi oikea ratkaisu. Niin kuin me tiedetään, että yhteistyön kysymyksissä ei ole olemassa semmoista kuin yksi ainoa ratkaisu, vaan ne on aina räätälöityjä ne ratkaisut. Mutta kyllä mä luulen, että me saadaan aika kivasti tehtyä niin kuin osa tämmöisenä vähän kompakysymyksinä ehkä myöskin. Mutta siis ne on tämän tyyppisiä. Tällä hetkellä ne kysymykset velvollisuus tehdä ennakkoinen lastensuojelmoitus koskee vain sosiaalihuollon palveluksessa olevia terveydenhuollon ammattihenkilöitä. Oikein vai väärin? Mitä vastataan? Vastataanko vaikka väärin? Sitten tarkista vastaus. Oikein. Velvollisuus koskee kaikkia samoja tahoja kuin varsinainen lastensuojeluilmoitus. Yksilön itsemääräämisoikeus alkaa tämän täyttäessä 18 vuotta. Oikein vai väärin? Toivot, että väärin. No niin, katsotaan. Tarkista vastaus. Oikein. Myös lapsella on itsemääräämisoikeus. Vajaavaltaisuuden johdosta lapsen oikeuksien, kuten puheenvallan käyttäminen, kuuluu kuitenkin eräissä tilanteissa huoltajalle tai muulle lailliselle edustajalle. Siis nämä ei ole mitään itse asiassa helppoa, vaikka sitten kun se lakiosio, jonka siellä on näitä asioita käyty läpi ja nämä periaatteessa pitäisi olla sellaisia, että nämä kuuluu meidän ammatilliseen tietämykseen. Mutta sitten täällä ne onkin yllättävän vaikeita jotkut niistä kysymyksistä kuitenkin. Mutta että tämän tyyppisiä täällä. Ja näitä on tarkoitus nyt sitten tehdä siihen lopputestaukseen, joka varmaan tämän vuoden puolella vielä tänne sitten tulee, mutta se ei tule enää tänne lakiosioon, vaan tästä jää pois tämä alku- ja lopputesti ja sitten se varsinainen testausosio tulee niin kuin vähän erikseen. Maikki. Joo, mä en niin kuin miettiä sellaista, että eikö tavallaan se hyöty tai mitä niin kuin työyhteisö tästä saa irti ja ikään kuin se todistus, minkä tästä pystyy printtaamaan, niin sehän voisi olla jotakin sellaista, mitä ehkä työyhteisö haluaisi näyttää asiakkaille, että me ollaan panostettu tähän. Et jos se olisikin tämmöinen ikään kuin huoneentaulutyyppinen, minkä pystyisi kiinnittää päiväkodin tai neuvolan seinään tai lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden käytävälle siten, että siinä lukisi, että tämä työyhteisö on käyttänyt aikaa vuorovaikutuksen harjoittelemiseen ja lapsen kohtaamisen pohtimiseen ja tutustunut niihin lakeihin, jotka ohjaavat yhteistyötä ja tutustuneet verkostokumppaneidensa työskentelyyn ja toimintaan. Loistava idea. Tämä meillä itse asiassa on ollut tämän tyyppinen puheissa sillä tavalla, että kun me mietittiin, että kun tämä ei ole yksin suoritettava, että sä et pysty periaatteessa, niin kuin, että sä yksin teet ja saat tulosta todistuksen itsellesi, vaan esimies vetoisesti työyhteisön tai yhteistyökumppaneiden tai sekä että kanssa, niin tämä oli ajatuksena, että sit se olisi sen esimiehen vastuulla ikään kuin sen todistuksen koko työyhteisöä koskevat, me olemme käyneet näitä dialogeja, niin kuin tuossa hyvin noit sanotit. Tämä niin kuin on ollut ajatuksena, katsotaan, että miten meidän niin kuin alusta taipuu tällaisen. Joo, meillä on aina teknisestikin tässä ne omat haasteensa, että ei, ole, ei välttämättä ihan kaikki ole mahdollista. Joo. Mutta tokihan tässä on siis paljon sellaistakin sisältöä, joka varmasti on esimerkiksi, jos ajatellaan vaikka perehdyttämistilanteessa, niin voisi olla hyvä käyttää, että ihan niin kuin yksilönä käydä tämä sisältö läpi. Mutta se ei poista sitä, etteikö tätä kannattaisi sitten kuitenkin lähteä niin kuin yhteistyössä yhdessä sitten käymään läpi. Mutta voi tehdä sekä että. Joo. Ja sitten tämä johda kokonaisuutta -osio, minkä sanoin, että joka on niin kuin ehkä selkeästi sitten kohdennettu teille. Toki tämä on auki kaikille, että kaikki voi sen käydä, mutta että täällä on sitten tämmöisiä osioita verkkovalmennusjohtamisen tukena, miten johdetaan yhteistyötä,
lapsi- ja perhelähtökohtana päätöksenteolle, ja täällä on muun muassa nyt sitten lapsivaikutusten arviointi ja lapsibudjetointiin liittyviä asioita myöskin. Ja miten muutosta johdetaan, joka on sitten tämmöinen niin kuin ehkä vähän jo laajempi johtamisen kokonaisuus. Ja täällä on sitten ihan samalla tavalla kuin muissakin, niin on aika paljon on videoita ja kysymyksiä ja muuta materiaalia. Mä nyt menen näihin tässä vaiheessa. Mä ajattelin, että saatte ihan itse käydä nämä läpi, katsoa, että mitä täällä on ja mikä tuntuu niin kuin tällä hetkellä ehkä se kaikkein eniten semmoiselta ytimeltä, mihin haluatte erityisesti sitten panostaa, mutta vähän mietin sellaista, että me voitaisiin yksi näistä osioista käydä porukalla läpi ihan kokonaan, alusta loppuun. Ja katsotaan, että miten niin kuin tämä yhteisö tässä taipuu niihin keskusteluihin esimerkiksi, mitkä täällä nyt nousee. Niin saisitte vähän kokemusta siitä, että miten tätä kantsia hyödyntää. Ja ehkä me nyt voitaisiin oikeastaan ottaa näistä ihan mikä vaan, mutta mä nyt ehkä valitsen tämän ota puheeksi osion. Tässä kohtaa voisi sanoa, että kun me hyödynnettiin aamupäivällä niitä videoita, niin meillä oli siinä puhtaasti avoimet kysymykset, mitä te aloitte sitten yhdessä pohtimaan. Ja nyt sitten kokeillaan, miltä se tuntuu mennä niin, että tänne on tehty jokaisen videon jälkeen avuksi pohdintakysymyksiä. Se on hämmentävää, miten eri tavalla ihmiset suhtautuu. Mä olin esimerkiksi Torniossa, niin siellä oli tuli kaiken kolmea eri kantaa siihen. Yksi kanta oli, että nuo kysymykset pitäisi ottaa kokonaan pois tuolta, että ne vaan niin kuin sekoittaa tätä koko juttua, että menee aikaa, kun lukee niitä kysymyksiä. Sitten yksi kanta oli, että joo, että ei, kyllä niitä voisi olla, mutta sitä kieltä pitäisi vähän muuttaa vielä sille, että helpommin ymmärtää, mitä siinä kysytään. Ja sitten yksi oli, että ei mitään saa muuttaa, että kaikki pitää olla just tällaisena ja näin edespäin. Eli se kuvastaa mun mielestä hyvin sitä pohdintaa, että ei ole yhtä oikeaa tapaa. Että me ei pystytä ihan puhtaan normatiivisesti tekemään, että diks, tällä tavalla hoidetaan. Mutta nyt te saatte sitten ehkä kokemuksen siitä näiden kysymysten, pohdintakysymysten kautta, miltä se tuntuu. Joo, eli nyt me aloitetaan ensin tästä ekasta osiosta, jossa tosiaan tulee tämä video, ja nyt näette ensimmäisen tämmöisen juonivideon. Olissaan tuosta lapsesta. Kenestä sä puhut? Taikasta. Ootko sä huomannut, että sä ei oo leikkinyt kenenkään kanssa pitkiä aikoja? Nytkin sä vaan seisoskelet olla ihan yksin. Joo, oon huomannut. Se on ollut aika väsynyt myös viime aikoina. Kauan tätä on jatkunut? En mä tiedä. Viikko pari varmaan. Pitäisikö meitä ottaa juttu sillä taikka molempien kanssa? Mä oon vaan miettinyt, että mitä me oikein voitaisiin tehdä taikka hyväksi. Niin no, toisaalta tää voi olla vaan joku vaihe ja ei mitään niin vakavaa, että mitä jos katsotaan vaikka viikon verran vielä ja sitten jutellaan, jos tilanne ei muuttunut. No niin, ja nyt päästään sitten sinne työskentelyosioon, eli tässä olisi kysymyksiä ja nyt mä ajattelin, että tehdään ihan samalla tavalla kuin tehtiin aamupäivällä, että katsotaan näitä kysymyksiä ja käydään sitä keskustelua, mutta me voitaisiin nyt tässä vaiheessa käydä tämä keskustelu niin, että käydään tämän meidän koko porukan kanssa ja sitten siellä etänä, jos tulee ajatuksia, niin laittakaa Maikille niitä ajatuksia, että voitte niin kuin liittyä tähän samaan keskusteluun meidän kanssa tässä vaiheessa.
niin tota... Mä ajattelin, että sopisiko niin, että me käytäisiin tämä nyt ihan striimattuna tämä keskustelu. Että me käytäisiin ihan, että mikä, mitä nämä herättäisi teidän ajatuksissa nämä kysymykset ja toi video. Jos tota vatsan verenkierto yltää aivoihin saakka, ei yhtään, niin sitten... Eli tavallaan pohtii, mitä ajatuksia video herätti, mitä itse ottaisi puheeksi. Olisiko teistä helpompi tehdä se niin, että pistetään striimaus poikki ja tehdään ryhmissä niin kuin aikaisemmin? Kumpi tuntuisi luontevammalta? Tätä nukahtaa. Voisi ehkä olla helpompi silleen. Niin. Eli no. Ei tarvitse mikkiä kierrättää sitten. No niin. No tehdään niin. Tehdään kaksi. Okei, tehdään kaksi ryhmää ja sovitaan, että samanlainen proseduuri kuin aikaisemmin. Ja näitä on aika monta näitä kysymyksiä, että otetaan tähän se mun mielestä 10 minuuttia nyt keskustelua. Mulla tuli mieleen tässä sellainen, että kun tämä tarkoitus olisi, että te olette heitä, jotka sitten työyhteisössä vetää. Ja me nyt ollaan tuossa ajateltu jo ääneen aamupäivä, mutta siis se, että ehkä... Se vaan vähän virittäytyä siihenkin, että mitä pitää kysyä tarkentaa näiden kysymysten lisäksi. Että jos vähän pohditte myös sitä, että mitä ajatuksia video herätti, siinä on aika avoin kysymys. Siitä saattaa jo kehkeytyä vaikka kuinka pitkä ja monipolvinen keskustelu. Miten itse ottaisit puheeksi? Tämäkin on aika laaja kysymys. Ja sitten vielä mennään siihen, että kaikki ei kuitenkaan päiväkodissa työskentele, niin sitten mennään vielä siihen omaan kontekstiin, että kun kohtaat vastaavanlaisen tilanteen omassa työssä, niin mitä tarkoittaa. Että nämähän on kaikki, niin kuin tästä näkyy, tosi isoja ja laajoja kysymyksiä. Ja sitten miettiä se, että millä tavalla vetää omassa työyhteisössä tällaista dialogia. Mutta se, että nämähän on apukysymyksiä, nämä on sillä tavalla ohjaa enemmän ajattelua kuin sitä, että täytyisi vastata kysymyksiin. Eli nyt kun ne käydään läpi ja mietitään, että sitten kun te olette itse siellä vetämässä niitä dialogeja, niin silloin vaan niin kun sä tunnette oman työyhteisön, lähtee ajattelemaan ääneen sitä, että niin, että mä ajattelin, että me voitaisiin näihin kysymyksiin keskittyä ja lähteä ohjaamaan sitä omasta hyödystä ja tarpeesta. Nyt kun mä luulen, että te ette kaikki tunne toisianne, ettekä toistenne työympäristöä, niin sitten voi ajatella, että keskustelkaa niistä asioista, mistä te olette kiinnostunut toistenne otteessa, mitä te ehkä itse tarvisitte muilta tämmöistä reflektiopintaa. Joo, mä mietin vielä nyt sitä, että pelkästään varmaan tuon videon, niin kun, että mitä ajatuksia se herätti, niin se voi ehkä olla jo sellainen, josta lähtee niin kun se keskustelu liikkeelle, ettei välttämättä niin kun tarvi hirveästi näitä muita edes tässä vaiheessa vielä pohtia. Ja just tämä suhde siihen omaan työhön ja puheeksi ottamiseen ja niin edelleen. Että silleen aika vapaasti, mutta näiden pohjakysymysten avulla voi lähteä liikkeelle, jos ei muita ajatuksia synny. 10 minuuttia, olisiko mitään? Kääntykää toisianne kohti, innostukaa toisistanne, vaikka veri kiertää jossakin tai ei kierrä. No niin, nyt on 10 minuuttia poristu. Yllättävän nopeasti menee 10 minuuttia. Tehdäänkin se sitten no niin, tavalla. Eli mä tuon teille nyt ensin mikin ja jatketaan. Taas tuttu kysymys. Kertokaa vähän, että mistä te puhuitte, mistä kaikesta te puhuitte ja sitten jos pystytte vielä reflektoimaan, että miltä tämä tuntui. No niin, me keskusteltiin siitä, että
että vaikka periaatteessa tässä videossa näytti olevan kaikki puheeksioton elementit ihan ok, niin tuntui, että tämä toinen henkilö tai nainen tässä niin kuin tavallaan vähän niin kuin torppasi. Ja oli vähän niin kuin silleen, että no ei nyt tässä. Ja tuntui, että se vähän niin kuin ehkä pelkäsi sitä huolen puheeksi ottamista. Ja pohdittiin, että nopea ratkaisu olisi ehkä ollut se, että olisi mennyt sinne pihalle ja sitä lasta jututtamaan kysymään, että onko kaikki kunnossa. Että näyttää siltä, että leikit itseksesi, että voiko jotenkin auttaa. Mutta sitten kovasti käytiin keskusteluja siitä, että miten, niin kuin, miten arjessa erityyppisissä ympäristöissä näyttäytyy tämä. Tavallaan niin kuin, että puhuttiin siitä, että olisi hyödykästä, niin kuin, tai että se normaali vuorovaikutussuhde ja dialogi, mitä on niin kuin esimerkiksi lapsen vanhempien kanssa, niin määrittää paljon sitä, että miten sen huolen voi ottaa puheeksi. Jos mitään kontaktia ei ole, niin huolen puheeksioton kynnys myöskin kasvaa, mutta että jos on semmoinen niin kuin välittävä ja vuorovaikutteinen suhde heti alkuunsa jo sen perheen kanssa, niin sitten toisaalta semmoiset vaativammatkin asiat voi ottaa vähän niin kuin siinä keskustelun lomassa. Että kaikki niin kuin jotenkin kulminoituu siihen tunnejuttuun, että tunnetaan ihmiset toisensa ja on sellaista niin kuin muunkinlaista vuorovaikutusta siinä. Mutta sitten just puhuttiin sitä, että tosi helposti mennään niin kuin siihen, että kun ei mitään erityistä, niin kaikki ok. Että jotenkin niin varhaiskasvatuksessa, koulussa kuin vaikka sijaishuollossa, niin no, ei mitään ihmeitä, kaikki ok. Että se on niin kuin tavallaan jotenkin semmoinen tavoiteltava tila, kun tosiasiassa haluttaisiin tietää ja niin kuin vanhemmat haluaisivat saada tietää sellaista niin kuin juuri siihen omaan lapseen liittyvää. Mm. Vaikka ihan sitä, että miten on suoriutunut jostain tehtävästä tai millä lailla käyttäytyy tai toimii ryhmässä ja muuta semmoista. Että ihan positiivistakin palautetta niin kuin voisi antaa joskus. Puhuitteko te hei yhtään siitä, että mistä johtuu se, että tämän tyyppisiä keskusteluja ei välttämättä käydä? Että ikään kuin vasta sitten, kun tulee se tarve puuttua tai muuta, niin sitten jotenkin niin kuin otetaan asia puheeksi. No kyllä siinä taidettiin se kiirekortti vetää ja sitten niin kuin se, että rakenteet taistelee vähän tätä vastaan. Nyt puhuttiin esimerkiksi työvuororakenteista ja muusta tämmöisestä, että mitä vuorotyö määrittää, vaikka sitä, että miten tieto kulkee lapsen asioissa. Tästä olisi tosi kiinnostavaa, jos meillä olisi aikaa jatkaa pidemmäksi, niin miettiä toisaalta tätä. Mä jätän ilmaan leijumaan, mutta tätä tuttuuskysymystä, että onko se aina tae sille, että on helppo ottaa asioita puheeksi, vai voiko se ollakin toisinpäin, että se onkin este ottaa asioita puheeksi. Mutta siis se on jo yksi uusi dialogialoitus. Mutta mä kysyin tuossa toisena kysymyksenä, että mitä te ajatte, miltä tämä tuntui? Miltä tuntui, kun katsoo tuon videon ja pohtii noita kysymyksiä ja lähtee ajattelemaan yhdessä ääneen? Minkälaisia ajatuksia siitä, että miltä tämä tämmöisen videon hyödyntäminen keskustelun lämpärinä toimii? No, minun mielestä tämä on hyvä tapa työskennellä, että ensin katsoo tuommoisen videon. Tähän käy meidän ihan joka ikiseen palveluun kyllä niin kuin, että pystytään hyödyntämään tätä esimerkkiä ja sitten jakaa ajatuksia keskenään. Mä tykkäsin kyllä oikein kovasti ja aion viedä tätä meillä eteenpäin, että millä tavalla voitaisiin sitten vastaavalla tavalla jatkaa meillä työskentelyä tuolla Lohjalla. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että toi video lähti tuomaan ajatuksia omaan päähän, että ilman sitä ei varmaan olisi niinkään lähtenyt ajatukset virtaamaan, että hyvä keino. Joo, helppo kompata edellisiä vastauksia. Vähän se vaatii jumppaa, että ton päiväkotimaailman osaa siirtää sinne omaan työhön, kun se ei mene välttämättä ihan yksi yhteen riippuen, että missä palvelun tuottajana toimii, mutta rakenteena niin varmasti toimiva. Olen ihan samaa mieltä, että se päiväkoti, niin kuin se miljöö, niin herätti tietynlaisen mielikuvan, mutta se
vaatii sitten sen työstämistä, että missä ollaan ja mikä on se oma konteksti, niin että pystyy niin kuin työstämään sit näitä ajatuksia ja puheeksi ottamista. Mutta se pohja siellä kumminkin on, että jokaisessa paikassa pitää uskaltaa ottaa puheeksi ja pitää uskaltaa puuttua semmoisiin kohtiin, missä tarvitaan. Mitäpä tähän muuta sanoo, kun että sopii. Meillä on Lohjalla päiväkodeissa, varhaiskasvatuksessa ja nyt kouluissa alkanut työyhteisökoulutus ja valmennus, mikä mulla nyt koko ajan tässä on mielessä, kun mä täälläkin olen, niin tämä sopii sinne yhdeksi työvälineeksi ihan älyttömän hyvin. Okay. Saanko mä vielä kysyä, että oliko tuossa mitään sellaista, joka ärsytti teitä? Sanokaa suoraan, jos oli. Varhaiskasvatuksen stereotyyppinen mieshahmo. Kaulahuivi kaulassa ja hihna laukku olallaan. Terveiset vaan. Tämä itse asiassa näissä videoissa on ehkä semmoinen yhteinen pyrkimys ollut, että siellä on tullut ehkä osa tahtomattakin, mutta vähän sellaista, mikä herättää ehkä, provosoi jollakin tapaa. Koska jos me katsottaisiin joku video ja oltaisiin kaikki vaan yhtä mieltä, että joo, näinhän se on ja pitäisi ja muuten, niin sitten ehkä se sellainen tunnekokemus siitä, että pääsee johonkin niin kuin ajatusfiilikseen, niin se jää sitten kokematta helpommin. En tiedä, mikä sopii toisille. Joo, mä en tiedä, ärsyttikö tämä varsinaisesti, mutta nyt kun esitit tuon kysymyksen, niin mulle vaan tuli mieleen, että miksi nämä henkilöt eivät olleet pihalla siellä lasten kanssa, vaan miksi he olivat siellä sisätiloissa, niin sitä vaan itse asiassa nyt jäin juuri pohtimaan. Hyvä, ette ole ainoita, jotka näitä on jo ärsyntynyt näistä asioista. Mutta tosiaan toikin on aika kiinnostavaa, että kun pysähtyä miettimään, mitä sä nostit siitä, että se jumppaaminen, ei kun sä taisit sanoa siitä jumppaamisesta, että kun tämä on nyt ihan itselle toisenlaisessa kontekstissa, niin millä tavalla jumppaa niin kuin samaa. Sitten mä mietin, että kun mä itse jotenkin nautin siitä, että pääsee soveltamaan ihan toisenlaisiin konteksteihin, mutta kaikkihan ei välttämättä nauti siitä tietenkään, mutta kysymys kuuluu, että onko siitä jotain hyötyä? Ajatteleks sä, että sit se jumppaaminen on vaivana väärti? No mä ajattelen, että siihen ei ole vaihtoehtoa, jotta siitä voi olla jotain hyötyä. Ettehän te voi laittaa tuohon kaikki maailman esimerkkejä. Te olette valinnut yhden ja se antaa tavallaan sen raamin ja se on sitten jokaisen omalla vastuulla ja jokaisen työyhteisön vastuulla, että miten sitä sovelletaan siellä omassa työpaikassa. Mutta mä en osaa ajatella, että siitä olisi hyötyä tai haittaa, vaan se vaatii tässä kohtaa sen. Nyt mä jotenkin huomaan pohtivani sitä, että kun mä oon ajatellut tätä välinettä ehkä sillä tavalla aika niin kuin jotenkin yhteisölähtöisesti, että okei, no joo, että nyt järjestetään tämmöinen päivä ja esimiehille, että nyt sitten niin kuin ehkä vaikka jos tätä jossain kunnassa vaikka kaikki varhaiskasvatuksen esimiehet katsoo yhdessä ja sitten jokainen sen jälkeen alkaa soveltaa sitä omassa työyhteisössä ja näin. Mutta kyllä mä niinku huomaan, että tämä tämmöinen niinku moniääninen ja monialainen keskustelu, mitä meillä tässä on, niin on aika arvokasta sinänsä ja ehkä niinku toisi uusia yhteistyökäytänteitä ja yhteistyötä konsensusta enemmän, että ehkä se ei olisikaan sinne työyhteisökoulutukseen tai omaan viikkopalaveriin, vaan enemmänkin niinku just ehkä vaikka lapset, nuoret, perheet palvelualueelle tai näin poispäin niin kuin jossain. Et suuremmissa rakenteissa niin, että sitä pääsisi käymään nimenomaan sitä varhaiskasvatus- ja terveydenhuolto- ja sosiaalihuolto- ja kaikki niin kuin palvelut yhdessä sitä keskustelua. Tämä on hyvä näkökulma, koska toi on se, mikä on tullut meille niin kuin aika vahvasti muitakin käyttäjiltä. Ja sitten mä mietin tätä jumppaamiskysymystä suhteessa tähän, mitä sä Maikki sanoit, niin sehän tuottaa vielä niin kuin sen, että siellä voikin tulla ulkopuolelle joku sellainen näkökulma myös sinne varhaiskasvatuksen puolelle, jota ei olla mietitty, vaikka se periaatteessa näiden pitäisi olla universaaleja sillä tavalla näiden esimerkkien, että ne voidaan yritetään kääntää mihin kontekstiin tahansa, mutta voihan siinä käydä näinkin. Tämä on ilahduttavaa, koska se, kun mä sanoin silloin, että learning by doing, tuolla muuten luki julisteessakin tuolla käytävällä se, niin en tiedä, onko mä vilkassut sitä aamulla tullessani, mutta että se, että nimenomaan Päivi kertoi tuossa, että
meidän lyhyesti kokemuksesta, että sit kun on jossakin ollut, he on halunnut oman työyhteisön sisällä, niin sieltä on aika nopeasti tullut ajatus siitä, ihan samalla tavalla kuin sulle sitten, hei, meidänhän pitäisi käydä sen ja sen tahon kanssa yhdessä näitä pohdintoja. Mutta silti mä en tiedä, onko siellä tänään on mainittu sana pelkoja, tämmöisiä luottamusia, uusi juttu ja muuten, niin onko se sitten semmoinen yksi syy, että kyllä ihmiset mielellään käy sitä, kokeilee ensin omassa työyhteisössä. Ja ehkä siinä on se tuttuuskin sitten tietää, että mikä siinä toimii ja sitten pystyy lähteä viemään sitä. Mutta mä rohkaisin kyllä ihan suoraan lähteä kokeilemaan monitoimisissa yhteyksissä. No niin, siirrytäänkö seuraavaan, kello käy? No, miten tämän nyt kiteyttäisi tämän meidän ryhmän keskustelun? Me kanssa lähdettiin ensin siinä lapsi edellä ja oltiin myös vähän ärsyyntyneitä siitä, että miksi ne työntekijät eivät olleet siellä kukaan auttamassa ja kuulemassa sitä taikalasta. Ja sitten puhuttiin toki omissa konteksteissa kanssa, että miten soveltaa ja mitkä asiat sitten olisi tärkeitä. Puhuttiin ainakin, että on tärkeä ensin niin kuin kertoa se havainto ja sitten niin kuin avata se keskustelu jotenkin, että myös työntekijänä pitää olla niin kuin tyhjänä ilman ennakko-oletuksia, että tämä ongelma vaikka johtuu nyt kotiympäristöstä tai että tämä johtuu nyt täältä, vaan se voi johtua monista jutuista, että myös se asenne tulee varmaankin siinä puheeksi ottaessa myös sitten läpi, että onko oikeasti niin kuin tyhjä ja avoin niin kuin katsoa, että mitkä kaikki asiat tähän vaikuttaa. Ja ehkä myös sitten niin kuin voisi välttää niitä olla alkavia kysymyksiä, vaan avata sitten enemmän sitä, että mitä kaikkea niin kuin ajattelet tästä. Oliko siinä kaikki? Mun mielestä oli hyvä toi video tuossa alussa, että se herättää vähän miettimään. Ja tosiaan ärsyttää se, että miksi ne seisoo siellä sisällä miettimässä sitä asiaa, eikä mennyt kysymään taikalta. Joo, sama juttu. Härsytti vähän, että viikon verran lapsi tehnyt jotain muuta kuin aikaisemmin ja sitten mietittäisiin vielä toinen viikko, että ennen kuin otetaan asia puheeksi. Että en kannata sellaista. No samoja ajatuksia ja toki tämmöinen video herättää ehkä nopeammin siihen keskustelua ja pohdintaa sitten. Ja minua ainakin ärsytti ehkä tämä naishenkilö tässä, että tämä mies yritti niin kuin vähän, että lähdetään tekemään jotain ehkä, mutta tämä vielä torppasi, että ei katsella. Että tämmöinen hitaus. No saanko minä kysyä, että tuliko kummallekaan ryhmälle nyt jotenkin ajatuksia siitä vielä, ihan semmoista niin kuin konkreettista, että miten te lähtisitte tätä vaikka omille työyhteisölle viemään eteenpäin. Miten te lähtisitte niin kuin tavallaan johtaa sitä keskustelua ja ikään kuin haarukoimaan niitä näkökulmia sieltä? Että siitä olisi ehkä jotenkin, lähtisi jotakin uutta liikkeelle. Lento. Ehittekö miettiä? Mulle tuli semmoinen mieleen, mitä tuossa sanoikin, että mä oon itse semmoisen avoimen keskustelun kannattaja. Ja kyllä mä ehkä ohjaisin meidän niinku työntekijöitä siihen, että keskustele niiden vanhempien kanssa avoimesti, kun he tulee hakemaan lapsia tai yleensä kun kohtaa niitä. Tai sitten lasten kanssa keskustelemaan ihan sitä arkipäiväistä keskustelua. Että ei vaan silloin, kun on joku hätä tai ongelma tai haaste, vaan ihan semmoista arkipäiväistä kysymistä, että mitä kuuluu tänään, että mitä sä teet. Niin kun menee sinne tasolle, niin on paljon helpompi silloin puhua myöskin niistä vaikeista asioista. Täältä tuli etäyhteyden päästä viesti, että väline toimii hyvin keskusteluvirittäjänä muissakin toimintaympäristöissä, esimerkiksi miten kukakin toimii eri tilanteissa, myös esimiesnäkökulma suhteessa työntekijöihin. Okei, hyvä. Joo, hyvä kommentti. Kiitoksia näistä. Ja
Tämä on sinällänsä niin kuin ehkä se, että mikä merkitys sillä, että meillä on tämmöisiä yhteisiä päiviä ja lähdetään miettimään, että miten tätä hyödyntää, niin ehkä mä ajattelen, että keskeisin asia on se, että tulee se ajatus ja kokemus siitä, että sitä ei tarvi tehdä niin kuin tuossa sanotaan, vaan että se on avuksi, jos tuntuu siltä, että haluaa toteuttaa, mutta että noihan tosiaan noin videot toimii niinkin, että näytetään ja sitten lähdetään juttelemaan, mitä kaikkea ajatuksia. Että sehän ei ole tosiaan siihen puheeksi ottamiseen pelkästään, vaan tulee hyvin, hyvin monen, ja siellä on vielä raflaavampia videoita, että sellaisia, jotka oikeasti on herättänyt jopa suuttumusta. Ja on, siellä on yksi sellainen video, josta meidän pilotoijat sanoi, että tuntui siltä, että mä en tee enää yhtään eteenpäin tätä verkkovalmennusta, että tämä loppui tähän, kunnes sitten rauhoittui ja mietti, että itse asiassa minkähän takia mulle heräsi tällä näin suuri ärsyntymisen tunne tästä, pitäisiköhän tätä miettiä vähän uudestaan tätä asiaa. Ja se auttoi, että niin, ikinä me ei tiedetä, mutta pääasia, että herättää jotakin tunteita ja ajatuksia. Tuleeko sieltä lisää? Joo, täältä tuli tämmöinen etäyhteyden takaa, että miten usein käytetäänkin aikaa työyhteisön omaan pohdintaan. Sen ajan voisi käyttää lapsen luokseen juttelemaan menemiselle. Paljon tulee syytöksiä naisen toiminnasta. Hän sanoi näkemyksensä. Mies oli huolissaan, mutta ei ottanut omaa vastuuta menemällä lapselle juttelemaan. Tämmöinenkin näkökulma. Okei. Okay. Hmm. Joo, just näin. Kuunnelkaa mitä rikkautta, moniäänisyyttä, mihin itse kukin kiinnittää missäkin tilanteessa huomioon. Tämä on se niin kuin liha siellä luitten ympärillä, että kun me ollaan monitoimijaisesti yhdessä ja me kuullaan, ja vaikka me oltaisiin oman työyhteisön sisällä, niin siltikin ne näkemykset on eri. Ja jos tässä vähän viittaa niihin meidän kokemuksiin, mitä palautetta, niin yksi esimies sanoi Kymenlaaksossa, kun he järjesti sillä tavalla, että oli 2 tunnin mittaisia työyhteisödialogeja koulutetun verkostokonsultin vetäminen ja esimies, vaihtuva esimies oli aina kuulolla, eli kuunteli sitä 2 tunnin dialogia. Niin hän sanoi, että hänelle ei ole ikinä arjessa tällaista mahdollisuutta päästä työntekijöidensä arkeen. Et aivan loistava johtamisen väline, että hän niinku pääsi, et ei hän ole koskaan aikaisemmin kuullut näitä. Tämä nyt oli niinku esimiehen, yhden esimiehen kommentti. Joo. No, mutta että tässä oli tämä ensimmäinen paketti käytännössä katsoen, ja siinä oli yksi sellainen kooste vielä tuossa lopussa, eli tämmöinen, että mitä ylipäätään tämä koko osio, ota puheeksi osio tulee tuottamaan, eli puhtaasti ja aika lailla puhtaasti niin kuin puheeksi ottamista ja miten sitä viedään eteenpäin, ihan sitä konkretiaa. Mutta että nyt me voitaisiin pitää se breikki tähän väliin ja jatketaan 2:00 ja katsotaan sitten, niin mennään pikkasen miettimään sitä, että mitä kokemuksia on ja miten niistä pääsisi liikkeelle ja mitä se teissä herättää ehkä. Sen verran voi ehkä sanoa tuohon vielä, että täällähän on siis rakennettu sisälle. Siellä on aika vähän sellaista niin kuin, luettavaa tekstiä, mutta puheeksi ottamisen menetelmä on kirjoitettu sinne auki. Eli tästä, sekin on sinänsä, että se tukee sitten välineenä. Joo, tämä milloin ja miten otat puheeksi, se on käytännössä katsoen puheeksi ottamisen menetelmä. Et se on yksi tämä ainoa tämmöinen tiedollisempi siinä, sillä tavalla, että siellä tulee 2 kohtaa, missä on pohdintaa, mutta muuten siinä ei ole videoita. Mutta muuten näissä kaikissa on enemmän tämän tyyppistä pohdintaa. No niin, pieni tauko. No niin, tervetuloa takaisin tauolta. Tämä jatkuu tämä ohjelmamme vielä. Kuulostaa ihan joltakin tämmöiseltä TVn ohjelmalta ja mainostaolta tultu. Eli nyt mä ajattelin, että nyt voitaisiin pikkasen kertoa niistä kokemuksista, mitä meillä on tullut näiden meidän maakuntapilottien ja sitten muiden kokeilijoiden kautta, että miten tätä on kannattanut lähteä viemään ja miten he on niinku saaneet jotenkin rakenteistettua sitä prosessia, millä tätä sitten lähdetään maakunnissa viemään eteenpäin ja kunnissa ja eri palveluissa. Ja oikeastaan mun täytyy sanoa, että mulle tuli kyllä tuossa äsken mieleen semmoinenkin, että
jo tästä tilaisuudesta niin mulle on tullut lukemattomia ideoita siitä, että miten me voitaisiin kehittää tätä. Et jo tämän päivän keskustelun pohjalta on tullut aika paljon. Ja toi todistusjuttu oli aika hyvä. Mä ajattelin jopa sellaista, että tänne voisi miettiä semmoista niin kuin ehkä kahden tyyppistä. Et toinen voisi ollakin tämmöinen, minkä sanoitte, että se olisi ikään kuin vähän tämmöinen huoneentaulu. Tämmöinen ikään kuin laatustandardi, että ollaan tämän tyyppisiä asioita kehitetty. Että se lähtisikin siitä näkökulmasta, eikä niin, että olemme suorittaneet jotakin, vaan että panostamme tämän tyyppisiin asioihin ja tämä on se, mitä me halutaan kehittää. Ja siitä ikään kuin tulisikin joku tämmöinen uudenlainen laatutaulu. Se oli tosi hyvä idea. Me täytyy kehitellä näitä vähän eteenpäin. Pitäisikö meidän sitten vähän avata muutamia niin kokemuksia? Ehkä nyt jos me sitten Kymenlaaksosta lähdetään liikkeelle, kun se tässä tuli jo mainittuakin. Ja Kymenlaaksossa tosiaan heillä oli jo valmiina, ennen kuin tämä verkkovalmennus oli edes julkaistu, niin heillä oli itsellään syntynyt tarve siitä, että he huomasivat tässä monitoimijaisessa yhteistyössä ja sitten mikä pitää sisällään siis asiakkaat ja läheisverkostot ja kaikki toimijat. Ja että heidän niin kuin palaverit ei ehkä ole, verkostopalaverit ei ole niin kuin ihan parasta laatua. Että tämä on semmoinen yhteinen asia, mitä meidän pitää lähteä kehittämään. Ja sitten he oli huomanneet tuon verkkovalmennuksen ja sieltä se idea sitten tuli, että tässähän olisikin materiaali, millä lähtee tätä asiaa edistämään yhteistyössä. Eli mikä minusta tässä on keskeistä, niin on se, että se tarve oli olemassa. Ei tarvinnut lähteä niin kuin tekastusti kokeilemaan edes, vaan että on joku tarve, johon hyödyntää. Ja siellä sitten me järjestettiin, siellä Kymenlaaksossa on koulutettuja verkostokonsultteja, jotka on ihan THL:n kouluttamia, ne on käynyt siellä sen 1,5 vuoden koulutuksen, niin dialogin vetämiseen, tulevaisuuden muistelu, ennakointi, dialogit, jos teille on tuttuja. Ja sitten me järjestettiin Pyhäjoen Jukiksen kanssa sinne heidän kutsustaan, niin tämmöinen sparrauspäivä verkostokonsulteille siitä, että mistä tässä verkkovalmennuksesta on kysymys. Ja sitten yhdessä lähdettiin rakentamaan, että miten sitä kannattaa viedä se työyhteisödialogeina eteenpäin. Etelä-Kymenlaaksossa siis oli sovittu viime keväälle 12, se oli maaliskuu-toukokuun loppu. Joo. Niin sille ajalle 12 työyhteisödialogia. Yksi niistä kesti 2 tuntia aina kerrallaan ja jokaiseen oli sovittu, he puhuu dialogiosaajista, dialogiosaaja, joka puhtaasti vetää sen keskustelun. Täälläkin tuli esiin se, että puheenjohtajana toimiminen on aika haastavaa työtä, niin tuolla päätettiin, kun omaa osaamista on, niin eriyttää se dialogin vetäminen sitten ihan koulutetulle ihmiselle ja sitten esimiehet tulee kuulolle. Heidän päätöksensä oli, että esimies istuu ja on kuulolla. Ja sitten työntekijät lähtökohtaisesti ajatus oli, että he on monitoimijaisesti siinä teemalla hyvä verkostopalaveri. Ja siellä tuli erinäköisiä kokemuksia ja ajatuksia ja suunnannäyttäjiä. Tämä esimiehen kokemuksen mä sanoinkin pääasiassa, että se oli se, että vaikeaa olla 2 tuntia esimiehenä hiljaa ja kuunnella, mutta mitään näin rikastuttavaa johtamisen välinettä ja hän ei ole aikaisemmin niin kuin hyödyntänyt. Siinä mielessä. Sitten dialogin vetäjän näkökulmasta pääpiirteissä oli se, että se vaatii tämmöistä niin kuin dialogista osaamista, että se keskustelu ei jää ainakaan silloin, kun siellä on samaa ammattiryhmää. Siellä oli yksi taisi olla sellainen, missä oli sama ammattiryhmä, ei ollut monitoimijaisia. Että se vaatii osaamista, että niitä asioita ei kuitata nyökkäyksellä, vaan että pystytään lähteä oikeasti ääneen ajattelemaan ja pohtimaan, että mitä nämä tarkoittaa minun työssä ja jaetaan niitä yhteisesti. Ja joku kokemus oli ollut sellainen, että dialogivetäjä sanoi, että tuntui, että tulee heti alussa aika mätiä tomaatteja niin kuin vastaan. Tämä oli suht tuntematon silloin viime keväänä vielä ja sanoi, että vastustus oli suuri. Sitten kun oli näytetty video, niin oli pyydetty THL:lle viemään terveisiä, että kuinka niin kuin naivia ja aliarvostavaa tällaisen videon esittäminen meille on. Mutta
mutta sitten kun se dialogi oli ollut ohi, niin he olivat olleet ihan todella tyytyväisiä siihen käytyy ääneajatteluun, mutta se ensimmäinen oli sellainen vastustusreaktio. Mitä sitten työntekijät kertoi sieltä kokemuksia, niin tosiaan tämä, mikä on tässäkin tullut esille, että he ajatteli, tai aika nopeasti tuli se ajatus, että kun kuuntelee muiden ääneajattelua, niin pääsee tutustumaan samalla siihen toisten työhön. Että huomaa, että ahaa, toi ajatteleekin noin. Siksi se toimii tällä tavalla. Ja tuli lisäys ymmärrystä siitä, mikä meillä on yleensä esteenä, tai mitä tuossa aamullakin sanoin siitä, että meillä on oletuksia toisia työntekijöitä kohtaan, että kun niiden pitäisi, me tehdään, mutta kun ne ei tee. Ja tämä tuli ihan selkeästi siellä, että ne työntekijät sanoivat, että avasi omaa ajattelua, että hitsit, että nyt mä ymmärrän, miksi ne toimii tuota jostakin toisesta ammattiryhmästä tietyllä tavalla, eikä samalla tavalla kuin me toimitaan, koska niillähän on aivan erilainen tulokulma ja niin edespäin. Mutta kun näitä keskusteluja ei ollut käyty aikaisemmin, niin sitten se oletukset oli vallannut ja oli vähän semmoista ajatusta ollut, että kumpa nyt voisivat tehdä edes tämä. Ja siitä teemasta oli semmoinen, että kun selkeä teema oli, että heillä on hyvä verkostopalaveri ja he pyöritti sitä, niin he sai siitä hirveästi siis omaa huoneentaloa tai materiaalia siitä, että minkälainen meidän hyvä verkostopalaveri on. Sitä sisältöä mä en nyt muista, eikä sitä ehkä tässä tarvitse käydä läpi, mutta ja sitten toinen, mikä siellä tuli nopeasti, oli se tarve, että nyt meidän täytyykin keskustella näistä asioista sen toisen ammattiryhmän kanssa. Esimerkiksi jos ajatellaan, että oli lastensuojelu, niin sitten huomasi, että meidän täytyy keskustella koulun tai varhaiskasvatuksen tai neuvolan kanssa. Et se tulee sieltä aika luontevasti ja tuli jokaisessa kohtaa näissäkin kokemuksissa. Et sinällänsä yksi malli oli, niin he Kymenlaaksosta mietti sitä, että he voisivat käyttää kaiken näköisiä kompoja. Eli yksi on semmoinen, että siellä on verkostokonsultit vetämässä. Yksi näkökulma oli se, että he haluaa ehdottomasti, jo esimies haluaa itse vetää omalle työyhteisölleen. Ja sitten yksi näkökulma oli se, että he haluaisi ristiinpölyttää. Että jonkun koulun rehtori meneekin sinne lastensuojeluun ja niin edespäin käymään niitä keskusteluja. Sekin olisi, niin kuin siinä tulisi taas niin kuin lisää hyötyä ja ajatuksia kaiken kaikkiaan. Eli näitä ajatuksia tuli sieltä Kymenlaaksosta. Haluatko Päivi tässä vaiheessa kertoa ne Varsinais-Suomen suunnitelma? No joo, Varsinais-Suomessa oikeastaan niin kuin siellä ei ole kokemuksia vielä siitä niin kuin läpikäymisestä ja toteuttamisesta, että siellä on vasta ollut, siellä ollaan suunnitelmavaiheessa, mutta käytiin myös keskustelua. Siellä oli paikalla niin kuin Naantalin tämmöisen yhden koulukeskuksen, voisi sanoa niin kuin johtoryhmää sillä tavalla, että siellä on yhdistetty siihen eri palvelut, sosiaalipalvelut, terveyspalveluita, koulu ja varhaiskasvatus siihen samaan kombinaatioon. Ja he on päättäneet nyt alkaa tätä siellä toteuttaa ja se oli aika mielenkiintoinen se tilaisuus. Mä olin siellä, tämä koulutoimijohtaja alkuun sanoi, että voi olla pikkasen ehkä muutosvastarintaakin, kun lähdetään liikkeelle, että yhtään tiedä, minkälainen on vastaanotto. Että ihmiset oli aika lailla varmaan tullut sinne niin, ettei ne tiennyt ihan hirveästi, että mistä tässä asiassa on kyse. Mutta sitten sen aika nopeasti tapahtui semmoinen, että se oli oikeastaan ensimmäisen videon jälkeen, kun yksi rehtori sanoi, että tämä on ihan mielet juttu, että tämähän me otetaan käyttöön. Että se oli niin semmoinen suunnanavaus. Ja he sitten siellä päättivät, että he ottaa kolmen vuoden projektin. Että he kolmen vuoden aikana pyrkii koko sen koulukeskuksen niin kuin henkilökunnan tavallaan kouluttamaan tähän ja käymään sitä, koska tämä on vähän niin kuin se, mitä me on tässä puhuttu, että tätä voi ajatella joko semmoisena niin kuin ikään kuin nopeana sisäänajona tai sitten tätä voi ajatella semmoisena jatkuvana prosessina ja he ehkä lähtee enemmän niin kuin tämmöisestä liikkeelle, että tulee uutta henkilökuntaa, perehdytetään ja sitten pikkuhiljaa käydään tätä läpi niin kuin henkilökunnan kanssa ja opetellaan tähän toimintakulttuuriin. Ja sieltä sitten mielenkiinnolla tietysti odotetaan jossain vaiheessa tuloksia sitten, että miten he pääsevät siinä eteenpäin. Mutta he päätyivät tämmöiseen ratkaisuun, että 3 vuotta. Joka on aika... Se tuli aika nopeasti tämä päätös siinä. Siinä oli pöydän ääressä ihmiset, jotka pystyivät sen päätöksen tekemään. Tämä oli myös osoitus siitä, että tämmöinen voi lähteä hyvin liikkeelle, jos on
ikään kuin oikeat ihmiset samaan aikaan keskustelemassa, käymässä sitä dialogia ja löytämässä ikään kuin sieltä sen pointin, mikä siinä on. Ja Lapissa sitten, siellä on Rovaniemi, Granua, Posio, Tornio. Nyt tässä vaiheessa niin kuin hyödyntänyt verkkovalmennusta. Ja siellä niin kuin menee jokaisessa kunnassa vähän erityyppisesti. Ranualla on sinänsä, niin kuin katsotaan minkälainen kokeilu siitä tulee, mutta siellä he yrittää tällaista etädialogiajatusta. Eli että siellä olisi niin kuin tämmöinen kick-off-työpaja yhteinen, jossa on verkostokonsultit vetämässä. On ensin sellainen. Sitten heillä on omissa pisteissään verkkovalmennuksen hyödyntämistä niin, että sitten katsoo jonkun Moodlen tai jonkun vastaavan alustan, jota kautta he käy sitä keskustelua. Ja sitten on välissä taas työpaja ja sitten on lopussa. Ja he ajattelivat, että he tekevät sen puolen vuoden aikana. Ranuan pieni kunta, siellä on alle 5000 asukasta. Ja sitten työntekijät sitten, niin kuin, mutta voi olla hajallaan sielläkin, niin heillä oli niin kuin tämmöinen suunnitelma, minkä he toteuttaa. Sitten taas Posiolla, siellä on pieni kunta, niin ikään vähän suurempi kuin Ranua. Ja siellä on sitten taas semmoinen mielenkiintoinen, niin kuin luottavasti siellä on koronaria on niin kuin vahvana toimijana, yksityinen toimija siihen. Ja siellä he ottaa kaikki mahdolliset niin kuin toimijat, ketä heillä on, niin samaan mukaan ja monitoimijaisesti. Ja lähtee niin ikään tämmöisellä kick-offilla, mutta että siellä oli aika pitkälle viedyt suunnitelmat, että miten he haluaa sitä toteuttaa. Ja sillä tavalla, että käyvät alusta loppuun siinä kronologisessa järjestyksessä koko verkkovalmennuksen. Ja olivat, tai se johtaja oli jo huomannut sitten heti alkuunsa, että tämähän sopii heille todella hyvin, että siellä on tästä yhteistyöstä ja kohtaamisesta ja sitten tämä lainsäädäntötuntemus, että huomasivat, että nyt tämä tulee heille tosi sopivaan kohtaan. Ja he tekevät sen niin. Ja siellä on kanssa verkostokonsultti. Rovaniemellä on paljon verkostokonsulttia, siellä on aika vahvaa se verkostokoordinaattoritoiminta. Niin siellä on kanssa verkostokonsultit mukana suunnittelemassa ja toteuttamassa sitä tässä vaiheessa. Ja Rovaniemellä lähtee erilaisia juttuja. Siellä on pitkät perinteet ja varhaisen avoimen yhteistoiminnan tai dialogisen toimintakulttuurin kanssa ja yli 10 vuotta sitä toimintaa. Ja siellä ne lähtee sitä katsomaan sitten eri konteksteista, mihin se uppoaa. Torniossa oli sinänsä mielenkiintoista, että siellä tuli tämä niin kuin erilaisuus näkyviin siinä samassa tilanteessa. Joku päiväkodin johtaja sanoi, että hän ottaa saman tien videot hyödynnettäväksi omassa työyhteisössä. Osa oli sitä mieltä, että tässä täytyy tulla niin kuin Hytejorylta, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtoryhmältä täytyy tulla mandaatti. Ja sen jälkeen he lähtee läpileikkaavana tekemään. Katsotaan, että miten se siellä muotoutuu. Mutta hyvin erilaisia varjoita ja siitä heidän omasta kontekstistaan ja tarpeestaan käsi. Sitten taas Pirkanmaa on siinä mielessä mielenkiintoinen, että he ei ole, nämä kaksi esimerkkiä, jotka me ollaan nyt sieltä puitu tai kuultu, niin ne molemmat on tehnyt täysin itsenäisesti ilman, että he on keskustellut meidän kanssa yhtään mitään. Ja siihen täytyykin todeta, että meidän onneksi tämä toimii täysin itsenäisestikin. Että siellä on kuulemma niin rautalankaversio väännetty, että miten näin hyödynnät tutustussisältöä ja näin hyödynnät verkkovalmennusta, että siinä mielessä. Mutta ne oli kiinnostavia. Me ollaan tässä vähän jo mainittukin niistä, että miten ne erilaiset systeemit siellä Nokian neuvolapalveluissa ja sitten Tampereen seurakuntayhtymässä on tällä hetkellä toteutettu viime keväänä. Ja molemmissa oli yhteistä se, että koettiin, että se on keskeistä, että esimies on perehtynyt siihen materiaaliin. Että esimies tuntee ja tietää, mitä se pitää sisällään. Ja Tampereella siellä seurakuntayhtymässä on 500 työntekijää. Ja siellä sitten yksi esimies oli ottanut tämän asian omakseen ja esitteli sen sitten johdolle. Ja napakasti ja selkeästi, että mikä on tässä pyrkimys ja miksi hän ajattelee, että tätä kannattaisi heille ottaa käyttöön. Johto oli tehnyt päätöksen, että kaikki 500 työntekijää hyödyntää verkkovalmennusta. Ja ne esimiehet saa itse päättää millä tavalla, mutta että vuosi on aikaa.
Ja nyt sitten tämä kyseinen esimies, joka oli meillä kertomassa niin kuin omia kokemuksia oman työyhteisönsä kanssa, niin sanoi, että heillä meni puoli vuotta, että he ajoitti sen viime keväälle. Aikataulutti sen sillä tavalla ja he teki myös niin, että aina niin kuin osio kerrallaan kalentoroi kaikille yhteistä aikaa. Ja hän totesi, että hän teki tämän edelleenkin samalla tavalla, mutta korosti erityisesti sitä, että esimiehen täytyy perehtyä siihen materiaaliin ensin. Sitten oli se Nokian neuvolakokemukset. Siellä oli todella, kun Pirkanmaa on tehnyt sellaisen päätöksen, että kaikki lasten, nuorten ja perheiden kanssa toimivat, ottavat verkkovalmennuksen käyttöönsä. Ja sitten siellä oli neuvola-esimies oli tehnyt sen, me oltiin Päivin kanssa oikeasti, että apua, mitä tässä on tapahtunut, kun kuultiin se, mutta tosi hyvä oli tapahtunut. Siellä oli esimies ottanut tehtäväksi, että tämä otetaan nyt saman tien käyttöön ja tämä aikataulu ja saman tien ja otetaan niin kuin huits, sait sukkelaa. Ja he tosiaan kahden viikon sisällä siitä, kun päätös oli tehty, niin heillä oli koko se työyhteisö käynyt tämän verkkovalmennuksen läpi. He aikataulutti sen niin, että 8 perättäistä arkipäivää, jokaisena päivänä 1–2 tuntia tyhjennettiin kalenterista kaikille aika dialogin käymiselle. Ja he aikataulutti sen tämän. Se oli ihan ehkä meille hyödyllinen tieto, että näiden aikataulujen mukaan, tämä oli meille se yllätysmomentti, että nyt ne on niin suuntaa antavia ja nyt sitten siellä Nokialla ollaankin toteutettu se ton ajan mukaan, että mitähän siitä on niin kuin tullut. Mutta he olivat kauhean tyytyväisiä. Työntekijä kommentti oli siitä, että esimerkiksi luottamus, että kun heillä oli ennakkoisemmin ajatus, että tämähän on meille itsestään selvä asia, meidän työn arvoihin kuuluu luottamus ja että tämä nyt ei varmasti synnytä mitään uutta kauheasti, mutta sitten sanoin, että se on yllättävää, että he oman työyhteisön sisällä lähti käymään sitä keskustelua, kuinka hyödyllistä se on ja kuinka siinä huomasi, että kuin vähän on oikeasti sen arjen, työarjen keskellä mahdollista pohtia tällaisia asioita työkavereiden kanssa ääneen. Ja se, mikä siinä oli vielä mielenkiintoista siinä, kun oli aikatauluttanut sen, että kun sanotaan, että jos miettii, katso vaikka tätä luottamusta tässä ja sitten siellä on esimerkiksi 20 minuuttia, tähän luottamus on yhteistyön perusta ja sitten kun ne avaa yhden videon, niin sehän se 20 minuuttia menee niin kuin hetkessä. Niin kun ne joutuu stoppaamaan sen keskustelun, että ne pääsi ne kaikki, niin ne koki, että se olikin itse asiassa ihan hirveän hyvä. Että se toi ihan eri tavalla struktuuria, että se keskustelu ei lähtenyt liikaa niin kuin vellomaan, vaan ne sanoi, ne kuunteli ne mielipiteet, kattoi ja sitten yritti löytää sitten jonkinlaisen punaisen lannan ja sitten meni eteenpäin. Ja kokivat sen niin kuin hyvinkin niin kuin hyvänä menetelmänä tällä tavoin toteutettuna. Joo, ja siis mä ihmettelin sitä, mutta täytyy kysyä ihan suoraan sieltä, että miten te tällä aikataululla mahdollistette tämän ajan käytön? Ja ne vaan totesivat, että no, me siirreltiin asiakasaikoja ja me priorisoitiin tämä. Ja ei se ollut, siis se ei ollut heille sen kummallisempi asia, että aika ei ollut heille ongelma, vaan he järjesti, että se aika toimii. Ja totesivat tosiaan, kun me sitä ihan suoraan ihmeteltiin, että tälleen niin kuin tämmöinen prosessi, niin he totesivat sitä, että se oli oikeasti tosi hyvä, koska he pysyivät koko ajan siinä flowssa, että se arki siinä välissä ei vienyt heitä niin kuin ihan muuhun ja sitten piti taas palautella, että missä me oltiin. Mutta kun se oli joka päivä se 1–2 varattu aikaa, niin se flow säilyi siellä. Ja kyllä ne totesivat siihen, että jos tämä tulisi uudelleen eteen, niin kuin siis joku uusi vastaava asia, niin he tekisivät sen ihan samalla tavalla, ettei muuttaisi mitään. Mutta samanaikaisesti he totesivat sitä, että nyt kun sen tietää, mikä se sisältä on ja on avannut ne keskustelut, vaikka niitä on joutunut katkomaan, niin nyt he tietää, että miten he voi hyödyntää ja milloin mihinkin palata. Ja sitten toisaalta he nostivat just sen esille, että kun se oli niin kuin sen neuvolatoiminnan sisällä, että siellä on monta kohtaa, jossa he tuli siihen tulokseen, että tämä ei yksin pysty käsittelemään, jos ei tässä ole monialaista porukkaa. Et se sieltä tuli aika vahvasti esille kyllä. Niin. Olisiko nämä nyt niitä erilaisimpia tapoja, että että tästä musta hyvin kuvastaa sitä, että taivas on vaan rajana. Mikä tuntuu sopivalta tavalta siinä, ja hyödylliseltä mahdolliselta tavalta siinä omassa kontekstissa, niin se on aivan oikea tapa. Että
Mutta toki sitten niin kuin meillä on esimerkiksi jossakin sairaalatyöntekijöiden kontekstista tullut esimerkiksi semmoinen, että meillä tuolla yhdessä sairaanhoitopiirissä tätä on myös jonkun verran pilotoitu aikaisemmin, niin että jos ei siihen oikeasti johdeta sitä aikaa, niin kyllä on tietyt työtehtävät on sellaisia, että sitä ei vaan tehdä. Et kyllä se tietenkin vaatii, niin kuin mikä tahansa kehittäminen, niin se vaatii sen, että se on se yhteinen aika ja sitä käydään. Silloin se pitää johtaja sanoa, että sulla on oikeus tehdä tätä silloin ja silloin. Et se on niin kuin se yksi tärkeä pointti siinä. Että niin ja toi ehkä mitä vähän aikaisemminkin sivuttiin, ettei siitä tulisi, tästä välineestä tulisi se itseisarvo, että kun ihmiset alkaa puhumaan, että niin, no, miten tähän saisi sitoutettua ihmisiä, niin sit mun tyypillinen vastaus on siinä vaiheessa, että nyt meidän pitää miettiä, että mihin me halutaan, että ihmiset sitoutuu. Että mua ei henkilökohtaisesti kyllä yhtään kiinnosta, että ihmiset sitoutuu tähän verkkovalmennukseen, että se ei ole se tarkoitus, vaan että jos teillä tuntuu, että teillä on jotakin tehtävissä tai tehtävänä vielä kohtaamisen ja lapsi- ja perhelähtöisen monitoimijaisen yhteistyön teemojen kanssa. Niin että jos te olette sitoutunut niiden teemojen edistämiseen, niin tässä saattaisi olla teille hyvä väline niiden asioiden edistämiseen. Mutta me varotaan sitä, ettei tästä tule niin kuin itseisarvoa, että nyt niin kuin nyt otetaan tämä meillä käyttöön ja lähdetään tekemään. No sekin voi olla, en mä sano, kyllähän me tarvitaan, että jos on joku uusi juttu, niin kyllähän me tarvitaan välillä semmoistakin, että otetaan vaan joku ennen kuin tiedetään, mikä se on. Ja sitä kautta, kun tulee kokemusta, niin päästään käyttämään sitä ehkä jalostuneemmin. Mutta tämä nyt on semmoinen, että meidän intressi, kun multa yhdessä tilaisuudessa yksi johtaja kysyi, että no, millä sä myyt tämän meille? Mä olin hetken aikaa hiljaa ja totesin, että kun mä en myy mitään, että mulla ei ole nyt sellaista agendaa ollenkaan, että mä tarjoan, että kun mä tiedän, että teillä tai Suomessa suurin piirtein samat asiat on ja Italiassa ja Japanissakin samat asiat Framilla, että mä tarjoan teille, että tässä olisi yksi ilmainen helppokäyttöinen väline ottaa avuksi, mutta jos ei se kiinnosta, niin se ei mua haittaa yhtään, että jos tuntuu, että teidän kunnassa yhteistyö- ja kohtaamisen kysymykset on jo ratkaistu, niin sitten ei missään nimessä kannata ottaa käyttöön. Hyvä. Niin, miten se oli teillä, joillakin oli 10 minuutin päästä lähtö, niinkö? Joo. Sopisiko, että jos te nyt vaikka tässä yhteisesti, jos tulee jotakin ajatuksia, kun me aletaan sitten käymään vähän suunnittelemaan ja pohtimaan sitä, että miten tätä jo itse kukin ajattelee tämän päivän perusteella, että voisi hyödyntää, niin haluatteko te jakaa tässä meille teidän ajatuksia ennen kuin lähdette? Työyhteisö. Haluanko mä taas puhua? Mä puhuinkin jo sulle vähän sitä. Meillä on Lohjalla työyhteisö koulutus käynnissä ollut varhaiskasvatuksessa, mitä mä nyt sanoisin, 8 vuotta. Niin kuin yksi työyksikkö käy niin kuin 1,5 vuotta läpi asioita. Siellä on mukana Stakesin kasvatuskumppanuus, siellä on mukana Suomen mielenterveysseuran lapsen mieliasiat ja sitten alakoulun asiat koulun puolella. Ja nyt mä sitten just sanoin, että tämä istuu siihen koulutussuunnitelmaan ja siihen sisältöön tosi hyvin. Ihan samoja asioita on siellä, mutta tulee vähän uusia välineitä ja uusia näkökulmia, sitä mä oon ajatellut sinne viedä. Meillä aloitti ensimmäinen koulu nyt tänä syksynä valmennusnimellä ja se kestää koulussa vuoden ja siellä on ihan samoja elementtejä, mutta ne on sinne räätälöity sinne koulun puolelle. Eli puhutaan henkilöstön ja lapsen välisestä suhteesta, mitä siihen liittyy. Puhutaan henkilökunnan keskinäisestä vuorovaikutussuhteesta, mitä siellä tapahtuu, ja esimiehen ja työntekijöiden välisestä suhteesta sen 1,5 vuoden aikana. Siellä on kokonaisia päiviä, lauantaipäiviä, iltoja, 3-tuntisia iltoja myöskin sit koulun puolella. Se on yksi, mitä mä mietin. Nyt tuli ihan just mieleen sun kanssa, kun puhuttiin, niin meillä on nyt myöskin alueen johtamisen
tämmöinen tuotekehittämisen ammattitutkinto käynnissä Lohjalla, jossa mä oon sitten asiantuntijana mukana, niin siellä on monitoimijasta porukkaa joka alueelle. Tämä istuisi sinne ihan älyttömän hyvin myöskin, mitä Maikki oot mieltä. Niin tätä täytyy nyt yrittää miettiä, että miten sen sinne vie sisään. Mutta olisi tosi hyvä juttu sielläkin. Joo, mä mietin myös sitä, kun tässä on tullut vahvasti esille, että olisi ehkä tärkeää se, että se porukka olisi mahdollisimman moniammatillinen, monitoimijainen, niin sitä vaan juuri täällä tässä itsekseni mietin, että meillä on Lohjalla siis asiantuntijoita eri tehtävissä ihan sillä nimikkeellä, niin alle kouluikäisissä ja kouluikäisten palveluissa ja sitten ketä voisi tuolta meidän sosiaali- ja terveystoimen puolelta tulla siihen mukaan, niin miettiä ihan niin kuin tämmöistä moniammatillista työskentelyä tähän liittyen. Tätä pyörittelen mielessäni, en ole vielä löytänyt vastausta, mutta ehkä me sillä porukalla se vastaus löydetään. Okei, kiitos teille. Täällä on tämmöinen beatboxaus menossa joka puolelta. Ai, se on siellä. Okei, joo. Hyvä, kiitoksia. Nämä on aina niin kuin arvokkaita jakaa ajatukset, että millä tavalla se taas lisää toisille ajatuksia, miten sitten itse voisi hyödyntää. Mutta Maikki, ole hyvä. Niin, mä voisin oikeastaan jatkona tähän kommentoida. Tuli mieleen nyt tästä, mitä Satu ja Taru puhu, niin oikeastaan jos joku tässä nyt päättää, että haluaa koittaa jotain sellaista vaikka monialaiseen tiimiin, niin kuin kokeilla, käynnistää, että päättää vaikka, että no, me lähdetään liikkeelle tästä moduulista ja tehdään tämä ja varataan siihen tämmöinen ja tämmöinen aika, niin olisi varmaan aika hyödykästä, jos siitä niin kuin saisi sen kokemuksen sitten kuvattuna jotenkin niin kuin kaikille muille. Että mikäli semmoinen sattuu tapahtumaan ennen tässä vuodenvaihdetta, niin se voi ainakin vaikka julkaista meidän nettisivuilla ja THL-tiedotuksessa sitten myöskin yhtä lailla. Ja sitten taas, jos se on vuodenvaihteen jälkeen, niin vain THL-tiedotuksessa. Että varmaan semmoisista niin kuin erinäköisistä pikkupilotoinneista niin kaivataan kokemusta ja näkemystä. Ja. Sitä kautta se innostus niin kuin lisääntyy sit siihen, että me pystytään tähän. Ja kyllä, osataan. Ehdottomasti. Joo, kyllä. Ja meillähän on tarkoituksena, että me kerätään nyt kokemuksia, että me myöskin jollakin tasolla Katjan kanssa yritetään mallintaa sitä, että tulisi niin kuin jotain semmoisia vähän niin kuin vähän kehystä niin kuin siihen, että miten kannattaa lähteä, miten eri tavan kannattaa lähteä liikkeelle, että vähän vaihtoehtoisia tämmöisiä. Ja siinäkin mielessä olisi tosi kiva, että saataisiin kaikki kokemukset, mitä tästä nyt kertyy. Siellähän on tietysti tiettyjä asioita, jotka voi jo nyt sanoa, että mitkä siellä tulee niin kuin varmasti nousemaan esiin. Ja yksi on tietysti se johtamisen kysymys, se miten johdetaan aikaa esimerkiksi siihen. Että kyllähän se on niin kuin ihan yleisellä tasolla, että ilman, että me nyt sen enempää analyysiä tehdään niistä kokemuksista, mitä on, niin voidaan sanoa, että tämä on varmaan yksi aika oleellinen. Jotakin tämän tyyppisiä meillä siis on jo nyt jo kasassa, mitä varmasti jossain vaiheessa sit laitetaan ehkä tuonne meidän verkkosivuillekin. Niin, se on kyllä se, mihin kaikki aina kulminoituu, niin se johtamisen sitoutuminen. Ja se on ratkaisevassa asemassa, että se tulee kyllä ainakin näkyväksi sieltä. Mutta miten otetaan sitten, mennäänkö taas ihan sellainen kronologisessa järjestyksessä eteenpäin, niin minkälaisia ajatuksia sitten, kun tämä on ihanan lepposa tilaisuus tälle iltapäivällä, pikkasen on vähän sen pehmentynyt, ehkä aivot, en tiedä, niin tämä on mukava semmoinen rento, että voi ihan vapaasti ajatella ääneen, nyt ei joudu tilille yhtään mistään, vai mitä ajatuksia herää tästä, että millä tavalla? Kiitos. Itselleni herää ainakin sellainen innostus tästä aiheesta, että niin kuin tämä päivä avasi hyvin niin kuin näkemään, että minkälainen työkalu on kyseessä. Ja se istuisi kyllä ainakin meidän kuntaa tosi hyvin ja mietin, että moniammatillisesti ehkä olisi se paras lähteä tätä viemään. Että huomenna laitan sähköpostia kollegoille ja keskustellaan asiasta. Joo, tämä on itse asiassa iloinen
yllätys, kun sä avasit tämän verkkovalmennuspohjan, että kun mä katsoin sitä, niin tuli semmoinen déjà vu. Eli jokunen viikko sitten niin mä sain olla mukana turvakoti-otsikon alla tämmöisessä THL:n tilaisuudessa, missä käytiin läpi aika lailla samalla sapluunalla tehtyä väkivaltakoulutusta. Ja siellä käytiin näitä väkivaltailmiönä ja siellä oli lait ja hyvin niin kuin rakennestruktuuri on hirveän samanlainen. Ja mä ajattelen, että tämä on kyllä niin kuin, tämän ajan vastaus siihen, että on ihanaa, että henkilökuntaa ei tarvitse lähteä kuljettamaan mihinkään koulutuksiin, vaan tämä on jotain, joka tulee sinne henkilökunnan luokse ja kukin pystyy tavallaan järjestää sen ajan ja paikan sillä tavalla, miten itse parhaaksi näkee. Mä ajattelen, että tämä on aivan mahtava luomus ja se, että se on molemmilla kotimaisilla kielillä, niin se on tietysti myöskin tosi arvokas niin kuin meidän Folkhälsanin näkökulmasta tärkeä asia. Et varmasti tullaan tätä käyttämään. Et on ollut kiitos, hyvä päivä. Joo. Mä haluan tuohon vielä sanoa, kun sä sanoit, että sapluna samanlainen. Siis, THL:ssähän on tämmöinen niin kuin THL-verkkokoulut ja tämä on sillä alustalla. Tämä poikkeaa pikkasen, koska siellä on esimerkiksi potilasturvallisuuteen, tai ei enää ole potilasturvallisuus, siellä on tällä hetkellä vaikka johonkin rokotuksiin ja TEA-viisariin ja sähköiseen reseptiin ja tämän tyyppisiin liittyviä, jotka on oikeasti tämmöisiä perinteisiä niin kuin verkkokouluja, että sä meet ja suoritat jonkun osion ja saat lisää tietoa. Että sillä lailla tämä on vähän erilainen, mutta tämä väkivallan osio, niin siis se tulee, me tullaan luomaan tämmöinen luoluottamusta perhe. Ja nämä tulee olemaan samaa perhettä. Eli sinne tulee luoluottamusta, puhu väkivallasta, luoluottamusta. Sitten tulee tämmöinen lastensuojelun systeemi, se lastensuojelun osio todennäköisesti. Siis tämän tyyppistä ollaan nyt kehittämässä. Eli sillä tavalla osuit ihan oikein, kun sanoit, että löytyy samanlainen sapluna. Tämä on nyt semmoinen isompi kehittämistyö. Kuulostaa tosi hyvältä. Me odotetaan innolla niitä jatko-osia. Joo, kiitos tästä päivästä. Ja, kyllä mä sillä lailla innostuin, että siis mä oon esimiehenä kotiin tehtävän perhetyön tiimille. Ja meillä on joka toinen viikko tämmöiset tiimipalaverit. Niin mä ajattelin, että tämä on hyvä siihen tiimiin, että me voitaisiin ottaa semmoinen säännöllinen, että joka tiimissä otetaan joku osio käyttöön. Että kuitenkin tehdään yksin sinne perheeseen töitä tai kahdestaan tilanteita tulee äkkiä yhtäkkiä, niin nämä on hyviä, että näitä mietitään jo etukäteen, että just tätä puheeksi ottamista, että sitä ei voi koskaan puhua liikaa tästä puheeksi ottamisesta kuitenkaan meidänkään alalla. Joo, kiitoksia munkin puolesta päivästä. Tämä on ollut tosi innostavaa ja ajattelin ihan samaa, että tiimipalavereissa käydään osiolta eteenpäin. Mä vähän veikkaan, että ensi vuoden alusta aloitetaan ihan säännöllisesti. Käydään vaikka semmoinen yksi 15 minuutin pätkä aina kerrallaan, niin että kaikki työntekijät käy sen sitten läpi. Ihan varmasti toimii. Joo, mä tulin sillä asetella, että mietin, miten tässä meidän omakamun toiminnassa voidaan hyödyttää tätä materiaalia. Lupaan tutustua tähän nyt paljon paremmin. Ja joita asiaa tässä voidaan käyttää meidän vapaaehtoisten kouluttamisessa, kun on kyseessä lapsen turvallisuus, lasten turvallisuus saman perheiden kanssa. Eli katson, että tässä voisi olla jotain työkaluja siihen suuntaan, että me voidaan tehdä meidän toimintaa entistä turvallisemmaksi. Joo, kiitos munkin puolesta päivästä. On ollut mielenkiintoista. Ja vähän Anun kanssa, kun ollaan samasta paikasta, niin mietittiin, miten me voitaisiin tätä laajemmin hyödyntää kuin ehkä vain meidän työyhteisössä, miten se olisi sitten enemmän monitoimiaista. Mutta ihan itse näen, kun on perhehoidon ja tukiperhetoimintojen osalta ja niitä, että sitä voidaan myös meidän valmennuksissa ja meidän sijaisperheiden ja tukiperheidenkin kanssa ja toki meidän työntekijöiden. Joo, mä en tiedä, kuuluuko tässä vaiheessa kiittää päivästä vai lopetetaanko me tuntia aiemmin vai mikä tässä on ajatus, mutta siis joo, Katja tuossa nyt kertokin
niitä ajatuksia. Toki me ei voida sitten, että pitää vähän pysähtyä sitten miettimään laajemmalla porukalla, että miten. Ja, mutta että mielellään varmaan tällainen spontaanisti heräsi, että tehtäisiin just kunnan eri toimijoiden kanssa esimerkiksi yhteistyötä tämän materiaalin läpikäymisessä, koska toki niitä yhteistoimijuuden niin kuin, mahdollisuuksia olisi hyvä lisätä verkostoissa. Maikki. Joo. Täältä etäyhteyden päästä niin tuli tämmöinen viesti, että meillä tuli jo ajatus käyttää tätä perhekeskuksen moniammatillisissa tiimeissä ja ehkäpä jo tämän vuoden puolella. Aivan, kuulostaa kyllä loistavalta ympäristöltä siihen. Kyllä. Samoin kun Taru ja Anu jutteli näistä alueellisista tiimeistä, niin Lohjalla on esimerkiksi pitkä semmoinen niin kuin aluetyön historia, että siellä niin kuin nuorisotyö ja varhaiskasvatus ja koulumaailma, terveydenhoitajat niin kuin kokoontuu keskustelemaan samaa asiakasryhmää koskevista ilmiöistä, niin näähän on samaa ammattikuntaa koskevia ilmiöitä, että kyllä niitä foorumeita varmasti niin kuin löytyy, vaikkei sit lähtisikään ihan niin kuin esimiesroolista, vaan ehkä verkostokumppaniroolista pohtimaan sitä, että missä voisi hyödyntää, niin varmasti meistä jokainen keksii useammankin paikan. Kyllä. Kuulostaa tosi hyvältä, että se, miten me ollaan Päivin kanssa keskusteltu ja ajateltu, niin kaikista parasta on se, että kun ne löytää ne luonnolliset olemassa olevat tilanteet ja paikat, koska että jos ajatellaan, että me tiedetään, että joka puolella on monitoimijaisia ryhmiä, ohjausryhmiä, seurantaryhmiä, asiantuntijaryhmiä, mitä nyt kaikki onkaan, niin sehän, että sinne vaan plupsahtaa, eihän, että se meidän tässä ei-normatiivisessa ohjeistuksessa oli taustalla, että ihmiset hyödyntää sitä sen tilanteen mahdollistavalla ja tilanteesta käsin ajatellen parhaiten hyödyttävällä tavalla, eikä niin, että nyt me ohjataan, että tee se alusta loppuun saakka. Mutta tämä mihinkään ei ole semmoista yksilitteistä vastausta, mutta nämä kaikki, mitä te kerrotte, kuulostaa tosi hyvältä. Ja mulle tulee semmoinen tunne, että tämä on niin kuin ihan selkeästi avautunut. Kun välillä miettii, että osaako sitä nyt itse, niin se ei kertookaan, että mistä tässä on kysymys. Mutta nyt kuulostaa siltä, että tämä on kyllä avautunut ihan niin kuin oikealla tavalla teille kaiken kaikkiaan. Mietit Päivin kanssa vähän, jos reflektoi tuossa, että mitäs tuon aikataulu. Meillä on ainakin yksi video. On ainakin sellainen, mikä me ollaan luvattu teille näyttää. Ja sitten meillä on Maikin päättäjäispuheenvuoro juhlallisesti. Mutta mä mietin, kun tähän oli varattu sitä aikaa, että suunnitellaan, te pääsette suunnittelemaan jo sitä prosessia, mutta onko nyt sellainen tilanne, että se ei ole ehkä tässä kohtaa paikallaan, vaan että se tapahtuu siellä tämän salin ulkopuolella ennemminkin. Näin mä oon tässä niin kuin aistinut. Ja jos se ei teitä hirveästi häiritse, niin me voimme päättää tämän päivän jo aikaisemmin. Mutta jos olette kovin pahoillaan siitä, niin mä kyllä keksin jotain juteltavaa. Joo. Mutta Päivi lupas näyttää tuossa yhden hyvää mieltä tuottavan videon. Joo, mutta mä voisin kanssa tähän vielä sanoa sen verran, että tämähän on semmoinen niin kuin aika monitahoinen juttu ja monitasoinen juttu sillä tavalla, että tokihan me itse koetaan ja haluttaisiin, että tämä lähtisi niin kuin liitoon oikeasti esimerkiksi siellä maakuntatasolla nyt, jos meille kuitenkin aika todennäköisesti se maakuntarakenne tulee niin että tämä jotenkin otettaisiin niin kuin sinne jo isommin ja lähdettäisiin niin kuin miettimään siellä koko maakuntien tasolla, että miten tätä lähdetään viemään ja ihan niin kuin systemaattisesti, että miten tämän tyyppinen toimintakulttuurin muutos kehittämistyö jatkuu, mitä Lapessa on tehty ja miten tämä väline esimerkiksi voi olla siinä, mitä se vaatii johtamisen kannalta ja minkä tyyppisiin rakenteisiin tämä pitää saada, minkälaisiin suunnitelmiin ja niin edelleen. Että tämä on se yksi näkökulma, mutta sitten se toinen on juuri tuo, mikä tässä on nyt tullut esille, että tämä on siitä hyvä väline, että tämä voi ottaa käyttöön ihan kuka vaan. Ja se voi ottaa siellä omassa työyhteisössä, se voi ottaa niissä yhteistyöverkostoissa ja ei siihen ole niin kuin mitään estettä.
Tai sitä voi vaikka yksin käydä sit, jos tuntuu, että tarvii jotakin niin kuin tukea sieltä omalle toiminnalle ja haluaa reflektiopintaa itselleen, niin kukaan ei estä. Et sillä tavalla tämä on niin kuin matalan kynnyksen väline. Ja semmoisena me toivotaan, että se myös pysyy jatkossakin. Ehkä tuohon vielä tuohon suurempaan kuvioon voisi sellaista, mikä meillä oli alun perin ajatuksena, mutta mikä on tullut vahvasti myös kentältä. Eli tätä toivottaisiin sinne eri ammattilaisten koulutusohjelmiin tätä juttua. Tämä perehdytys, mikä on tänäänkin noussut tästä puheisiin, niin se on tullut useammassa paikassa, että yksi niin kuin perehdytyksen niin kuin osa-alue olisi tämä. Mutta en tiedä, me ollaan kyllä tavattu opetushallituksen ihmisiä ja tällä tavalla, että josko se jossain kohtaa olisi siellä täydennyskoulutuksessa ja peruskoulutusohjelmissa, että pääsisi sitä kautta. Mutta kaikki on mahdollista. Taivas on vain rajana. Mm. Ehkä me nyt mennään kaikkein tärkeimmän ääntä kuuntelemaan, eli lasten. Joo. Mielestä esimerkiksi siinä on tärkeää, että mua kuunnellaan, kun yleensä jos mä sanon jotain, niin mun, varsinkin mun vanhemmille, niin jos yleensä se on jotain tosi tärkeää asiaa. Mä tiedän siitä, että aikuinen on ystävällinen, että se katsoo mua silmiin ja puhuu iloisella äänellä. No, mä tiedän, että aikuinen kuuntelee mua esimerkiksi silloin, jos se vastaa. No, että se katsoo silmiin ja sit se, niinku, vaikka jotain vähän surullisempaa, niin se alkaa lohduttamaan. Ja sit se on kuullut se asian, tai sit jos ei ole kuullut sitä, niin sitten kysyy, että voit se sanoa uusiksi. Niin, kysyy ja odottaa nätisti, että kun se lapsi on sanonut sen asian. Myös kiva aikuinen on sellainen, että jos mulla on joku semmoinen paha miele, niin mä voin kertoa sille niin, että se kuuntelee mua. Siitä, että se katsoisi mua silmiin ja on silleen, että se tietää, mitä mä sanon. Mun mielestä hyvä valmentaja on semmoinen, joka kumminkin meidän esimerkiksi joukkueessa niin on kanssa aika paljon semmosia, jotka vaan puhelee koko ajan eikä treenaa, niin siinä tapauksessa pitäisi vaikka kerran laittaa juokseen kentän ympäri tai jotain. Muuta se ei yleensä tee, kun me ollaan kumminkin foodiskentällä. Niin useimmiten se ei laita, vaan se vaan uhkailee sillä. Musta on tuntunut tosi kivalta esimerkiksi, kun mä kävin tuolla terveydenhoitajan luona tuolla koulussa, niin silloin esimerkiksi se oli aika tosi ystävällinen. Silleen ainakin aika ystävällisesti eikä kauhean niinku negatiivisesti ja niin nätisti eikä huuda. Mun mielestä pitäisi sanoa se vähän semmosella kivemmalla äänellä. Yleensä se on silleen nyt oikeesti. Mun mielestä aikuisen pitäisi puhua lapselle niin, että sillä lapselle tulee hyvä mieli. Että jos sillä lapsella on joku semmoinen surullinen asia, niin sitten aikuinen kuuntelee sitä ja lohduttaa sitä, jos se on silleen. Esimerkiksi jos koulussa on tullut niin kiusatuksi, niin se voi sanoa sille opettajalle, että voisi katsoa, että ei sitä enää kiusata. Niin, ettei huuda ja puhu kivasti ja kohteliaasti. No niin, nyt seuraa siis juhlalliset loppusanat.
No oikeastaan siis se, mitä nyt ehdottomasti niin kuin haluaisin sanoa, niin ensinnäkin haluaisin sanoa kiitos. Tietysti se, että tämä päivä mahdollistui ja ennen kaikkea tämä, että tämä materiaali nyt tästä päivästä jää sitten verkkoon sillä lailla, että kuka tahansa pystyy siihen palaamaan myöhemmin ja vaikka omalla työporukalla perehtymään tämän materiaalin käyttöön ja saamaan sitä kautta tukea, niin sehän on ihan valtava hieno juttu. Mutta mä haluaisin kiittää myöskin kaikkia läsnä olevia heittäytymisestä dialogiin ja ennen kaikkea myös etäyhteyden päässä olijoita siitä, että olette jaksanut viestiä meille tänne paikan päälle tällaisten haasteellisten välineiden kautta, kuten puhelimitse. Mutta jotenkin niin kuin musta on mielenkiintoista tämä, että miten tämä jotenkin ympyrä sulkeutuu sillä tavalla, että musta tuntuu, että se taisi olla viime kevättä, ehkäpä Lape-päivien yhteydessä itse osallistuin sellaiseen työpajaan, jossa käytiin tätä työvälinettä läpi ja siinä hetkessä niin kuin jotenkin vankasti innostuin ja sisäistin sen, että tämä on merkittävä asia. Tämä on itse asiassa äärimmäisen yksinkertainen väline, mutta pitää sisällään valtavat määrät tietoa, jäsennettyä tietoa ja sellaista niin kuin oppimisen mahdollisuuksia. Ja silloin hyvin vankasti tuli sellainen tunne, että ei vitsit, että kumpa me saataisiin tänne Uudellemaalle tämän välineen käyttöönottokoulutusta. Ja siinä yhteydessä sitten kuulin myöskin, että oli valittu pilottimaakunnat ja Uusimaa ei ollut yksi niistä. Ja siinä sitten hetki aikaa pettymystä nieltyämme, niin kuitenkin saatiin sitten järjestymään tämä mahdollisuus. Ja minusta on itse asiassa todella hyvä, että tämä tulee tähän LAPE-ohjelman loppusuoralle, koska tämä väistämättäkin tarkoittaa sitä, että ne, jotka tähän törmää, ja saavat itse ottaa sen vastuun tämän asian eteenpäin viemisestä. Mun mielestä tässä kohtaa oikeastaan kaikki tämmöiset keskustelut ja pohdinnat siitä, että pitää tulla joku mandaatti jostakin tai päätös, niin kaikki sellainen on luonnollisesti yksi osa tätä meidän byrokraattista elämää, mutta mun mielestä ennen kaikkea meidän pitäisi miettiä, että mitä minä voin tehdä tämän asian eteenpäin viemiseksi. Ja senpä takia oikeastaan, niin mä haluaisin kyllä, että kaikki, jotka ehkä myöhemminkin tähän materiaaliin tutustuu verkon kautta, niin miettisi sitä, että mitä mä itse voin tehdä tämän välineen käyttöön ottamiseksi. Joko siinä omassa työyhteisössä tai sitten niissä ympäristöissä, joihin mä jollakin tapaa liityn tai joihin mulla on jonkinlaista kontaktia tai vaikutusta. Tämä ei ole kauhean vaikea jäsentää ja se on ehdottomasti tämän mallin ja kokonaisuuden ja paketin niin kuin hyöty ja jotenkin semmoinen hyvä piirre. Tämän kanssa ei myöskään voi olla yksin. Se on erinomainen piirre. Et väistämättäkin tässä vaaditaan se, että löytyy kaverit, kenen kanssa työskennellä ja se on ihan mahtavan hieno juttu. Eipä mulla oikeastaan sen enempää sanottavaa tästä päivästä nyt sitten. Toivottavasti myöskin moni löytää tiensä perjantaina tähän ruotsinkieliseen päivään yhtä lailla etäyhteyksien päästä ja myöhemmin tallenteena sitten. Ja se on hienoa, että juuri näin, kun tämä ruotsinkielinen versio valmistuu nyt sitten tämän kuun lopussa, eli keskiviikkona viimeistään julkaistaan, niin sitten meillä on heti siitä käyttöönottokoulutus. Uskon ja toivon, että tosiaan muutaman vuoden päästä, niin tämä on kaikkien huulilla, että kaikki tietää, mistä puhutaan, kun puhutaan siitä verkkovalmennuksesta. Joo. Mä haluaisin tähän loppuun vielä mainostaa. Meillä on siis tämmöinen tapahtuma 28.11. Artturissa ja siihen on nyt ilmoittautuminen menossa ja siellä käsitellään näitä samoja teemoja. Ja siellä on myös sitten tämmöinen vahva nuorten näkökulma, että siellä on julkistetaan myös nuorten elinolot 2018 vuosikirja siinä samassa seminaarissa. Että nämä linkkautuvat niin kuin nyt tämä toimintakulttuurimuutos ja dialogisuus ja nämä nuoret siinä. Tämä me ei sanota seminaari, me sanotaan, että se on tapahtuma. Että tervetuloa sinnekin, ilmoittautuminen on käynnissä, THL:n sivuilta löytyy. Ja sit sun piti Päivi muistaa kysyä tässä kohtaa nyt sitä, että näitä tämän päivän aikana käytyjä keskusteluja. Aivan.
Tämä oli hyvä pointti. Eli kysytään vielä semmoinen asia, että saanko tästä videolinkistä, mikä tästä nyt jää jäljelle, niin pätkäistä joitakin osia ja laittaa tuonne meidän verkkovalmennuksen sisälle materiaaliksi. Eli siellä saattaa silloin tulla jonkun haastattelupätkä, että ikään kuin vaikka siinä mikrofonin kanssa ja näkyy sitten semmoinen ehkä minuutin pätkä tai tämmöinen. Että onko ok, saammeko käyttää tällaista materiaalia? Hienoa, kiitoksia. Antoisaa kotimatkaa kaikille. Aplodit kaikille.